maaseudun tulevaisuudessa oli blogi tai kolumni, jonka otsikko oli, että sun, onko, ovatko mepit turhia? Niin mä haluaisin kysyä sulta, että on, onko, ne, onko ne mepit turhia? <tostunut> no ei todellakaan ole. Itse asiassa mä muuten, nyt just kun mä ajoin tänne, niin, niin mä, mä lämpenin. Ja mulla on semmoinen paha tapa, että mä kyllä puhun itsekseni, niin kun mä ajan autoon niin ja välillä aika voimakkaasti. Niin, niin tota, en nyt rupea tässä yksilöimään, mutta erään erittäin suuren kansallisen yleisradioyhtiön, siis suomalaisen ää, radiolähetyksessä. <laughs> radiolähetyksessä puhuttiin, tota, ää, asiantuntija oli vieraana ja, ja sitten, sitten jostakin syystä asiantuntija, must, mä tiedän, että hän on erittäin fiksu ja tietää kyllä, miten asiat suurin piirtein on, niin hän edetty jotenkin vastaa siis toimittajan kysymykseen, että, että onko, mitä merkitystä nämä vaaleja nyt on, että onko siellä niin kuin parlamentilla – mikä se merkitys on. Niin mä olin ihan sokissa, kun se asiantuntija sanoi, että, että niin, että itse asiassa Euroopan parlamenttihan on, on tota, että siellähän ei mepeillä ole äm, tota, esitysoikeutta, siis lakiesitysoikeutta että se on yksi epädemokraattisimmista parlamenteista. Sitten se vielä sitten vertauksen, että sanonko se nyt jotain, että Kiinaa ja, ja, ja jotakin niin kuin Afrikan valtioita ja muuta, että nekin on demokraattisempia. Ja siinä kohtaa mä menisin jo ajaa niin liikenteen jakajaan, mutta sitten kun se jatkuu niin se homma sillä niin lailla, että no, no sitten otettiin yhteyttä Brysseliin ja sitten no mitäs merkki, kun ei sillä nyt ole mitään valtaa – niillä mepeillä, niin minkä takia näissä vaaleissa pitää äänestää. Mä ajattelin, että ei voi olla totta, että ihan niin aika hyppy takaisin taas jonnekin takavuosien, jolloin puhuttiin norsu- ja hautausmaasta ja tällaisia juttuja. Että, et eikö tämä nyt ole jo viimein tullut selväksi, että meillä on ollut Lissabonin sopimus astu voimaan 2009 joulukuun eka päivä. Meillä on ollut siitä lähtien lainsäädäntöjärjestys Euroopan unionissa se, että että parlamentti ja neuvosto neuvottelee yhdessä. Siis jäsenvaltiot ja parlamentti neuvottelee sen, sen lain niin kuin pilkkua myöten. Ja, ja siellä parlamentin puolesta neuvottelun käy mepit. Tässä on valovuosien ero kansallisiin lainsäädäntöjärjestyksiin, joissa itse asiassa ä, kansanedustajan ä, rooli ä, niin kuin jäsenvaltiossa niin on huomattavan paljon lähempänä niin kuin sitä kuuluisaa – kumileimasinta, vai mikä mm. se on, kun, kun Euroopan parlamentin jäsenen, eli MEPin, joka, joka tota, ähm, se oli musta käsittämätön, äh, niin kuin FIBA varmaan tältä asiantuntijalta teisi, kyllä sitten se vähän yritti myöhemmin, mutta kyllähän tilanne on siis se, että, että, että siellä on 705 MEPiä ollut nyt tällä kaudella, ja seuraavalla kaudella tulee olemaan 720, niin kyllä se fakta on se, että, että ei todellakaan kaikki, kaikki me pitää ole siellä niin kuin tekemässä hommia. Osa meistä on turhi. Mutta se on semmoinen luonnonvalinta, mikä siellä tapahtuu, että, että siellä on noin 200, about 200 meppiä, jotka käytännössä aika pitkälle pyörittää valiokunnissa nämä, tekee nämä vastuutehtävät ja sitten neuvottelee parlamentin puolesta neuvoston puheenjohtajan valtion kanssa lainsäädännöstä. Ja näin se menee, mutta kaikkea muuta kuin turhia siis, jos siellä on tekemässä töitä. Mutta että jos ei siellä ole tekemässä töitä, niin sitten tietysti äänestäjän pitää kysyä, että mikä homma. M mikä sitten mahdollistaa sen, että on 500 rapiat NS Turhaa Meppiä, jotka ei ole siellä tekemässä töitä? No nyt, ei pidä nyt ottaa tätä liian kirjaimellisesti. Mä, mä tarkoitan sitä, että niin kuin äh, niin kullakin hetkellä ta tavallaan. Ja se, se taas tarkoittaa sitä, että et tietenkin, niin eihän, e, ei näe mitään palomiehiä tai poliiseja, ole, niin nämä meppit, että ei ne niin kuin koko ajan niin mene sinne painaa vuorossa sitä, että nyt minä olen se tärkein meppi ja minä teen nyt viisi vuotta näin. Vaan, vaan kun, kun lainsäädäntöesitys tulee komissiolta, niin se, menee, se esitys menee täsmälleen sama paperi tai sama pino menee sekä sinne neuvoston puolelle, jossa jäsenvaltioiden pysyvät edustajat ryhtyy ja heidän asiantuntijat siellä. Ne on niin kuin suurlähetystöjä, mutta me puhutaan pysyvistä edustustoista. Se on vähän eri asia kuin suurlähetystön tehtävä. Eli Suomella on siellä pysyvä edustusto, Ruotsilla on pysyvä edustusto, Saksalla ja niin edelleen kaikilla on. Ja siellä on sitten virkamiehiä näiden maiden ministeriöistä, jotka on asiantuntijoita niillä lainsäädäntöalueilla. Ja ne on, ne on siellä muutaman vuoden aina hommis kerrallaan ja sitten vaihtuu ja pannaan uutta pesää. Ja, ja ne laatii siellä niin kuin se kannan siihen. Ja sitten ne jäsenvaltiot keskenään tekee Ja Sieltä syntyy se neuvoston kanta. Ja sitten se sama esitys sieltä komissiosta, niin se tulee tänne parlamentin puolelle. Ja parlamentin puolella siihen valitaan raportööri eli esittelijä. Ja, ja sitten toiset puolueryhmät nimeää siihen oman varjoraportteurinsa. Ja, ja tämä jengi, jota on siis ää, ainoastaan viidestä – seitsemään yleensä siis, koska puolueryhmiä on siellä sen verran, jotka, jotka laittaa niin kuin oman edustajan siihen. Niin se on aika pieni porukka ja, ja ne, ne niin kuin työstää sen siellä parlamentin puolella ja, ja vie siellä omassa valiokunnassaan, jossa sitten käsitellään – sitä komissioesitystä ja sitten muutosesityksiä siihen ja niin edelleen. Ja se etenee siellä. Ja nyt kun jos näitä on menossa niin kuin yhtä aikaa tällaisia lakiesityksiin, niin, niin, niin niitä on siis kymmenittäin yhtä aikaa. Niin siellä menee, ne menee tavallaan siellä omilla urillaan, ja siellä on ne mepit aktiivisina. Mutta sitten kun tulee uutta, niin kun mä sanoin, että 200, niin, niin sitten on toiset 200, jotka voi olla jossakin toisessa hommassa. Mm. Ne voi olla vähemmän, ne voi tehdä vain yhden, kaksi äh, failia, me puhutaan faileista niin kauden aikana viides vuodessa. Mutta, mutta että ei se nyt sitä tarkoita, että siellä on yli 500 niin vaan – syömässä simpukoita, niin kuin tämä sanonta Brysselistä kuuluu, ja nostelemassa päivärahoja, vaan, vaan kyllä se on, sanotaan, että se on ehkä toisinpäin, että siellä on ehkä semmoinen 100-200, jotka nyt ei juurikaan kauheasti tee sitten näitä, ja loput tekee, mutta se, se toinen 200, mistä puhutaan usein, niin ne on sitten niin kuin sellaisia, jotka on sitten positiivisessa mielessä, että ne on niin kuin, ne on hyvin keskeisessä roolissa ja, ja ne on niin monissa lainsäädäntöesityksissä neuvottelemassa ja ne on siellä omissa valiokunnissa niinku keskeisiä ja niin edelleen. Onko se, eli se on silti ihan mahdollista olla tällainen täys vapaa matkustaja, jos vaan saa kansalta luottamuksen mennä sinne? Miltä sulle vaikuttaa? Jos me oltaisiin nyt A-studio lähetyksessä, niin mä sanoisin, että jos toimittaja nyt haluaa sen välttämättä noin negatiivisesti ilmaista, niin Kyllä joo, mutta siis, mutta mä en tiedä, kuin relevantti se on. se on, tavallaan ajatella sitä asiaa niin päin. Mutta totta kai se on siis, onhan se niin kuin, mutta niin kuin mä sanoin, että se on niin kuin äänestäjän tehtävä, sori vaan, että äänestäjälläkin pitää olla niin kuin, niin kuin tavallaan se oma vastuunsa siis tästä hommasta, että mehän tehdään tätä yhdessä. Että me, jotka ollaan edustamassa, niin, niin me viedään niin kuin sitten se sinne Siinä maaliviivalle se homma. Mutta jokuhan niin ihmiset sinne lähettää. Ja jos, jos sinne lähetetään joku, joka ei tee mm. siellä yhtään mitään, niin ei kaiken järjen mukaan, niin, niin silloin on tapahtunut joku virhe, taikka sitä ei ainakaan lähetetä ehkä uudestaan, koska en, en mä nyt usko, että aina on protestiäänestäjiä, jotka haluaa vaan niin kuin haistattaa koko systeemille. Mutta, mutta ei niin kuin riittävän suuri määrä ihmisiä varmaan halua valita sitten MEPPiä, joka ei tee ikinä mitään mitä sitten sut on, kun puhutaan tästä mepistä, jotka ei tee mitään, niistä, jotka tekee, tekee, jotain, sut on ainakin tänä vuonna ränkätty vaikutusvaltaisimmaksi suomalaiseksi mepiksi. Niin A, mitä tämä tarkoittaa? Ja B, miten sitten yksittäinen meppi pystyy siellä parlamentissa saamaan ja käyttämään valtaa? Hmm, niin, ekana kysyt, että mitä se tarkoittaa, että joku ränkätään mistä se niin kuin tulee, että, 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 että mik, miksi ne on päättänyt, että joku on, on tota viidenneksi, neljänneksi vaikutusvaltasi. Mä olin muuten 2019 vuotuotsin ränkkäyksessä, mä olin neljänneksi vaikutusvaltasi koko parlamentista. Pakko nyt tässä pikkusen, <laughs> kun päivät käy vähän ja loppuun nämä lystit, niin paukutella, mutta sitten 2016 oli kans joku, joku mutta niissä on, niissä on siis paljon – erilaisia indikaattoreita, paljon kriteereitä, jotka, joita sitten niistä pyritään rakentamaan sellaisia algoritmeja, että niissä olisi jotain järkeä, että ne niin vastaisi mahdollisimman paljon sitten niin sanottua todellisuutta. Mutta kyllähän niihin pitää aina suhtautua niin kuin vähän sillä suuntaan antavina, että ei se mikään, ei se mikään, niin kuin lopullinen totuus ole. Äh, mutta että, kyllä ne jotain kertoo. Siellä on siis sellaisia sellaisia asioita niin kuin lasketaan, että paljonko on just vastuuta näistä mietinnöistä, eli raportteeritehtäviä tai varjoraportteeritehtäviä, ja, ja, ja tota, paljonko on, äm, sit voi saada niin kuin erilaisista tehtävistä, että esimerkiksi kun mä oon ollut koordinaattorina, joka tarkoittaa sitä, että mä oon niin kuin ryhmän pamppuna niin kuin siinä valiokunnassa, niin, niin siitä saa pisteitä, ja sit, jos saat jos sä oot tota, valiokunnan puheenjohtaja, niin siitä saa paljon pisteitä. Tämän DONT-suhteellisen vaalitavan takia, joka meillä on myös käytössä parlamentissa näissä tehtävien jaossa, niin suomalaisen mepin on oikeastaan mahdoton saada valiokunnan puheenjohtajan paikkaa. Se, se vaan on, Suomi, on, Suomi on, niin kuin, on liian vähän meppejä siihen. Ja, ja tota, sitten tietysti puolueryhmät suuruusjärjestyksessä, niin että nyt jos EPP on suurin, niin, niin sillä on, äh, meillä on 20 pysyvää valiokuntaa, niin, niin EPP on 6-7 valiokunnan puheenjohtajaa, onko peräti kahdeksan, ja se on niinku suurin porukka niissä. Mutta sitten kun se menee puolueryhmän sisällä, niin, niin sitten katsotaan, että ketkä siellä ry, puolueryhmän sisällä on suuria delegaatioita. Saksa on suurin ja Puolaa ja niin edelleen, äh, Espanjaa tällaisia maita, niin nehän pääsee ottamaan sitten ne, kun ne niin huutakaupataan Dontin systeemin mukaan, niin, niin tota, ei sinne oikein puheenjohtajaksi pääse kyllä suomalainen. Ei ole tainnut olla itse asiassa niin kuin varsinaista puheenjohtajaa, jos ei sitten Kyösti Virrankoski aikoinaan ollut. Mutta, mutta tota, esimerkiksi viime kaudella mä olin budjettivaliokunnassa eka varapuheenjohtaja – ja sitten mä olin talousarviovalvontavaliokunnassa EPP-koordinaattori, niin mä sain siitä niinku aika rajusti pisteitä. Ja, ja, sitten mulla oli paljon mietintöjä ja tällaisista se niinku syntyy. Se, et, et, et nä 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 se rankkaus tapahtuu, mutta, mutta tuota, et miten siihen sitten pääsee, niin pitää vaan olla niin kuin koko ajan sillä lailla läsnä. että vaikka ei olisi niinku aina fyysisesti läsnä, niin, niin pitää niinku luoda semmoinen tavallaan semmoinen verkko siihen hommaan, että sä oot. Ja sitten sulla on, pitää olla erittäin hyvä tiimi. Sun avustajat on äärettömän tärkeitä. Että et mulla on ollut paitsi varmaan hyvää onnea niin kun avustajien kanssa, niin mä oon myös yrittänyt rakentaa sellaista tiimiä ihan tietoisesti, että, että, se on, että kaikki on motivoituneita ja kaikki pääsee tekemään ja etenee. Ja, ja se, on, se on toiminut hyvin, että mulla on ollut tässä vuosien varrella ihan loistavia avustajia ja hyviä tiimejä. Niin, se auttaa paljon, koska silloin kun sä et itse ehdi olla joka paikassa, niin sun avustaja voi ikään kuin olla sinuna siinä. Ja, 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 ja tota, teknisissä neuvotteluissa avustajat on, on, on niin edustaa meppiä ja ää, tällaisia juttuja sitten – Sosiaalisuus, mä sanoisin, että se on niin kaikkein tärkein asia oikeastaan, että sä rakennat sen verkoston. Niin kuin se on monessa muussakin jutussa, ää, mitä enemmän on verkostoa, niin sitä, sitä enemmän sä pystyt niin vaikuttaan. Koska sitten jos sulla on, on hyviä suhteita eri puolueryhmien meppien kanssa ja eri, eri jäsenvaltiosta tulevien ihmisten kanssa, niin, niin, niin sitten se ehkä, ehkä niin kuin pikkuhiljaa saavuttaa sellaista, sellaista niin kuin luottamusta ja sitä, että ajatellaan – no, Toi, toi on niin nyt näitä, jotka täällä on niin tosissaan tekemässä näitä hommia. Ja sitten vielä semmoinen asia, mä lisäisin tuohon, että ei, ei kukaan varmaan nouse siellä sillä lailla ähm, niin hyvi, hyvin asemiin meppinä, jos, jos, jos vaan luupeisesti niin tuo niin kuin sitä omaa ajatusta. Ja vaan pitää pystyä tietysti kuuntelemaan muita, että se on äärettömän tärkeää, koska, koska ei se kukaan niin kuin tee yksin yhtään mitään, vaan kaikki asiat tehdään yhdessä muiden kanssa ja pitää pystyä tekemään kompromisseja ja neuvottelemaan ja kuuntelemaan toisiin. Tästä yhteistyöstä, niin sä hyvin jo, tai sä mainitsitkin jo, että on tämä EPP, niin tästä ehkä hyvänä aasin koska monille varmaan se on aika hämärän peitossa yhä, niin jonkinnäköinen sellainen lyhyt, lyhyt oppimäärä siitä, että minkälaisia ryhmiä Euroopan parlamentissa nyt on, minne ne sijoittuu erilaisilla poliittisilla arvoakseleilla ja minkälaisen vaikka mihin Suomesta, jos mä en ymmärrä oikein, niin kokoomuslainen menee varmaan EPP luultavasti. Mutta just tälle, miten se, miten se toimii? No öö, nämä kuin niinku eurooppalaiset suuret valtapuolueryhmittymät, ryhmittymät. puhutaan, tämä vähän tämmöistä munkkilatinaa, koska pitää puhua tästä puolueryhmästä. Niin suomalaiset olisi ehkä helpompi ajatella, että ne on puolueita. Et okei, siellä on EPP-puolue, siellä on sosialistit ja demokraatit ja sitten siellä on ja niin edelleen. Mutta, mutta, kun nehän on, kaikki nämähän on niin kuin, ö, niillä on kattopuolue Euroopassa, jos johon kuuluu sitten näitä jäsenpuolueita eri jäsenvaltioista. niin, niin tota, mutta puhutaan nyt epp ekana. Se on Euroopan kansanpuolue ja se on semmoinen vanha tavallaan, ö, niin kuin, jos Valtios puhutaan valtiohoitajapuolueesta, että Ruotsissa sosiaalidemokraatit nousivat niin kuin sellaiseen valtiohoitajapuolueen asemaan asemaan tota, jo aikoja sitten, niin, ä, joka nyt on tietysti sitten, se, se kuva on, on, on monipuolistunut siitä, mutta, ä, mutta että EPP on vähän semmoinen niin Eurooppa-tasoasema, ollut semmoinen, <coughs> semmoinen valtiohoitajapuolue. Et se on keskusta oikeistolainen, se tarkoittaa, että se on, se on melko maltillinen sitten siellä tietysti tulee eri jäsenvaltioista, eri poliittisista historioista ja kulttuureista tosi painotuksia, että Saksasta sinne tulee kristillisdemokraatit, ja, ja, tota, ja sitten <coughs> Bayerista vielä niin kuin kristillis unioni. Ja, ja niillä on, että et se, että mikä se EPP on, niin siihen ei ole mitään yhtä vastausta olemassa. Mutta, mutta sanotaan nyt, että se ajaa, ajaa tällaista niin kuin, äm, ensinnäkin tietysti markkinoihin uskotaan, uskotaan siihen, että elinkeinoelämä, yritykset on se tärkeä moottori jäsenvaltioissa koko Euroopan tasolla, että se hyvinvointi lähtee sieltä. Ja tämä perusjuttu, että miten se kampia akseli pyörii, että ensin pitää tulla, tulla niin kuin, ensin pitää olla kannattavaa toimivaa yritystoimintaa ja, ja sitä kautta sitten rakennetaan yhteiskuntaa, kerätään veroja, ja, ja niin edelleen. Ja sitten epp ajattelu kuuluu aika paljon myös semmoinen sosiaalinen markkinatalous, eli se, että ei, ei kavereet niin jätetä. Öm, että tällaisia arvoja sitten Eurooppa-tasolla on hyvin paljon myöskin tällaisia niin kuin perinteisiä perhearvoja. Ja, mutta sitten kun mennään tarkemmin katsoa sinne EPP-sisälle, niin onhan siellä suuria eroja. Että vaikka esimerkiksi mä otan semmoisen tyypillisen esimerkin, että, että kun äänestetään vaikka jostain öö, – jostakin päätöslauselmasta, jolla ei ole sinällään niin kuin mitään, mitään lainsäädännöllistä merkitystä. Mutta päätöslauselmasta, jossa vaikka, vaikka niin kuin nostetaan esiin lisääntymisterveysnäkökohtia ja niin vähemmistöä, seksuaalisten vähemmistöjen tasa-arvoa suhteessa muihin väestöryhmiin ja muuta, niin siellähän suomalaiset ja abortti on tyypillinen esimerkki. Abortti, kaikki aborttikysymykset, niin kaikki Suomen EPP-mepit on aina niin kuin ehdottomasti niin kuin niiden takana. Mutta sitten siellä voi olla Italiasta tai Saksastakin meppejä, jotka, jotka tota, ei tykkää. Ja, ja ne, ne on sitten, et, et se, niin kuin se kuva on aika monipuolinen, mutta ne perusasiat talouden kautta – ja, ja tota sen hyvinvoinnin, ö, eurooppalaisen kilpailukyvyn ja näiden asioiden lisääminen, niin se on niin kuin EPPn kauraa. Sitten siellä on sosialdemokraatit, eli sosialistit ja demokraatit on ryhmän nimi ja, se on toiseksi suurin puolueryhmä. Ähm, edustaa semmoista aika, voi sanoa, että semmoista niin kuin nyt suomalaiset ymmärtää demarit, niin se on niin se demariryhmä. Ja äh, sitten nyt kolmantena tällä päättyvällä kaudella niin kuin tavallaan tässä hallituskoaliittiossa, kun meillähän ei ole hallitusta mutta, mutta että kyllähän se komissio muodostetaan vaalien tuloksen perusteella ja jälkeen. Niin EPP ja sosiaalidemokraatit on ollut, ollut itse asiassa ää, aina 2019 vaaleihin asti, niin oli aina kaksi, siis muodostivat parlamentissa enemmistö, Ne oli niin suuret puolueet, että niillä oli yhdessä 200 enemmistö, yksinkertainen enemmistö parlamentissa. Mutta viime vaaleista tämä muuttui ja, ja tota Renew-ryhmä, joka, joka on siis tämmöinen liberaalidemokraattinen – ryhmä, johon kuuluu sit muun muassa Ranskasta Macronin porukat ja, ja niin edelleen, ja niin, tota, niin se nousi siihen niin kuin kolmanneksi, kolmanneksi valtatekijäksi komissioon. Ja. Sitten siellä on, ää, on, on ECR, joka on sitten taas epp oikealle, Euroopan konservatiivinen oikeisto. Ää, mä voisin puhua tästä tuntikaupan. mutta tämä tää on, tää on niin kuin tämä on mielenkiintoinen tilkkutäkki. Että jos, että jos ajattelet, että, että ECRn kantava voima vielä 2009-2014 kaudella oli, oli brittien konservatiivipuolue. David Cameron aikoinaan vei Torin puolueen puheenjohtajana noin brittimepit pois EPPstä ja ne meni ECR. Ja silloin ECR nousi niin kuin. <coughs> Mutta sitten taas Seuraavissa vaaleissa niin ää, rupesi nousemaan puolalainen lakia oikeuspuolue ja sitten viime vaaleissa nousi vielä enemmän ja, ja nyt tällä kaudella taas ECR on ollut hyvin paljon että puolalaisten laki ja oikeuspuolueen meppien niin hallitsema. Ja sitten taas kun nyt tästä vaaleista mennään eteenpäin, niin ei kukaan vielä tiedä täsmälleen, että minkä näköinen ECR sieltä tulee. Et on puhuttu paljon siitä, että se on laita oikeistoa ja onko, onko nyt sitten EPP menossa laita oikeiston kanssa yhteen. Ja, mutta näitä pitää katsoa hyvin tarkkaan ja pidä niin leimata, leimata, että ne, se tarina on paljon, paljon, monipolvisempi, kun mennään sinne puolueryhmän sisään. Että, että, ja sitten kun nämä puolueethan muuttuu myöskin, että vaikkapa perussuomalaiset on, on tota, aikaisemmin, no ne on seilannut siinä ECR ja ID välissä. Sitten siellä on, nyt mä mainitsen nyt viidennen ryhmän, se on ID, ää, joka on tällainen identiteetti identiteettidemokratiaryhmä, joka, joka on siis leimallisesti hyvin EU, voi sanoa, että EU-vastainen. Ei ainoastaan EU-kriittinen, vaan EU-vastainen monta kertaa. Siellä on sellaisia hahmoja kuin Marin Le Penin ää, ranskalaiset ja, ja, tota, ja Gerd Wildersin hollantilaiset ja, ja, ja tällaisia porukoita Ja nyt sitten Aikoinaan Timo Soini toi perussuomalaiset ECR, mutta sitten taas Jussi halla taas vielä takaisin ID ja nyt Riikka Purra toinen, toinen takaisin sitten taas ECR. Ja nyt, nyt kun katsoo, niin perussuomalaista selkeästi haluaa niin kuin olla tämmöinen puolue, joka on mukana päätöksenteossa. Ja silloin demokratiassa, yleensä jos demokratia toimii niin kuin se nyt Suomessa toimii, niin, niin se kyllä tarkoittaa sitä, että puolueet liikkuu vähän niin kuin sinne kohti sitä keskustaa. Se voi olla hyvin pientä, se voi olla niin kuin joissakin asioissa, mutta ne tulee sieltä kuitenkin tällä. Ja, ja ihan selkeästi niin perussuomalaiset on nyt sitten halunnut myöskin Eurooppa-tasolla, ne on niin ajanut itsensä sellaisiin asemiin, että seuraavalla kaudella niin heidän mepeillään olisi oikeasti niin kuin merkitystä. Mm. Ja se on nyt näkynyt ehkä muussakin keskustelussa perussuomalaisten ehdokkaista, mutta että, että, että on, ei muuta pitäisi puhua liikaa muista puolueista, mutta, mutta siellä on ihan selkeästi semmoinen operaatio menossa, jossa jossa perussuomalaisten meppeistä tulee niin kuin painavampia meppejä. Ja, ja ne on, ne, ne, nyt jos ECR voittaa niin paljon näissä vaaleissa, kun on, on povattu, niin, niin ECR tulee nousemaan niin kuin merkittäväksi tekijäksi myöskin parlamentissa. Mutta se kaikki on vielä, jää nähtäväksi, koska, koska jos sosiaalidemokraatit ei halua minkäänlaista yhteistyötä ECRn kanssa, niin silloin me ollaan aika vaikeassa tilanteessa ja itse asiassa lähellä sitä, että vaalien jälkeenkin vaikka tulisi aika paljonkin siirtymää oikealle, niin se muodostetaan se valtakoalitio myöskin komissioon sitten edelleen. Täältä samalta pohjalta, kun se on ollut nyt viisi vuotta. Eli EPP, sosiaalidemokraatit, ää, liberaalidemokraatit, Renew. Ja sitten on mainitsen nyt kuudennen puolueen, eli vihreät tietysti. Ja, ja tota, vihreät, on, vihreät on vihreitä, sitä ei tarvitse selittää paljon sen enempää. Ää, vihreät sai viime vaaleissa 2019 todella ison voiton – ja, ja ja nousi pystyvät, pystyvät ö, tavallaan tekemään kauppaa ö, muodostettavan komission kanssa ja Ursula von der Leyenin kanssa jos tuli komission puheenjohtaja vihreät pääsivät niin kuin vaikutusvaltaiseen asemaan. Ja sitten siellä on vielä vasemmisto the left nimeltään se puolueen joka on joka on hyvinkin noin yleisesti voi, voi niin kuin ajatella, että se vastaa niin kuin meidän vasemmistoliittoon. Tosin siellä vasemmistoryhmässä on sitten joistakin jäsenvaltioista kyllä aikamoisia änkyreitä, että, että esimerkiksi suhtautuminen niin kuin Venäjän toimiin niin joskus kyllä hämmästyttää. Sehän on jännä, että tässä nyt kun mä tämän kartan tähän piirsin, niin siellä on niin kuin EPP on se iso keskusta oikeisto ja siinä vieressä vasemmalla on sosiaalidemokraatit. Ja sitten se lähtee meneen siitä katsojasta katsottuna oikealle päin ECR ja ID ja sitten on se ihan se ääri jengi. Ja sitten taas vasemmalle ä, sosiaalidemokraateista, <coughs> mä sanoisin, että no itse asiassa siis liberaalidemokraatit on siinä poliittisesti siinä välissä, mutta pienempi ryhmä ja sitten tulee vihreät ja, ja vasemmisto. Että sieltä se näyttää se parlamentti, mutta, mutta on, on tota, hyvin semmoinen moniulotteinen – peli. sen takia se on niin kiinnostavaa. Hei, ja sori keskeytyksestä. Meille ei kukaan kerro kelle tai mistä saa ja ei saa puhua, vaan me uskomme siltojen rakentamiseen antamalla reilu mahdollisuus erilaisille ihmisille ja ajatuksille. Tämä ei tee meistä järin houkuttelevaa tai turvallista yhteistyökumppania, mutta kun joku päättää uskoa meihin, me halutaan, että se luottamus palkitaan Havu on suomalainen perheyritys, joka myy uusiutuvasta luonnonmateriaalista, eli puusta, tehtyjä Suomessa suunniteltuja tuotteita. Koodilla HK15 saat kaikista havun kelloista, korvakoruista ja ruseteista 15 prosentin alennuksen sekä aina ilmaisen toimituksen, ja tuet samalla omaehtoista suomalaista journalismia. Käy tsekkaamassa mallistoa osoitteessa www.havuwatches.com ja hyödynnä 15 prosentin alennus koodilla HK15. Kuinka paljon tällä ryhmällä on sitten lopulta väliä, että Suomessa puhutaan paljon siitä, miten puoluekudilla on paljon merkitystä ja sillä, että valmistellaan näkemykset yhdessä ja sitten äänestetään niiden mukaan. Kuinka paljon sitten yksittäisellä mepillä on tuossa pelissä, mitä se peli eroaa Suomesta esimerkiksi? – Joo, se peli eroaa, onkin hyvä, kun nostit tuonne esiin, siis aika paljon puolue, niin sanottu puoluekuri ei ole ollakaan samanlaisessa roolissa kuin se on Suomen eduskunnassa. Ää, että tästä, tästä, tuli nyt just mieleen muun muassa, kun mm. tässä oli, oli, tota, on, on, keskustelua tuosta alkoholilainsäädännöstä Suomessa, niin, niin ää, mä ajattelen sitä retoriikkaa, niin kuin mitä käytetään, että jos hallituksessa istuva puolue – puolueen kansanedustaja äänestää hallituksen esitystä vastaan valiokunnassa. Niin kyllähän se on, niin kuin retoriikasta päätelee Suomessa, niin se on aikamoinen rikos. Mutta, mutta tuota, tuolla meidän Estraalilla, niin, niin kaikki on sillä lailla ehkä vähän suurempaa, että kun tietysti parlamentti on suurempia ja, ja tuota, meidän ryhmässä on lähes yhtä paljon edustajia kun Suomessa on koko eduskunnassa kansanedustajia, niin kyllähän sinne aina mahtuu joukkoon. Ja, ja sitten, on, sitten, on, sellaisia, jotka, jotka ehkä äänestää niin kuin, sanotaanko liian usein ryhmän kantaa vastaan. Ja, eli niin toistuvasti ja, ja monissa niin lainsäädäntö, monilla lainsäädäntöalueilla. Niin, <coughs> niin, kyllä se rajoittaa sit niin mahdollisuuksia, mahdollisuuksia niin päästä, päästä tota, Kovin vaikutusvaltaiseen asemaan ryhmän sisällä, mutta, mutta huomattavan paljon enemmän sitä suvaitaan. Paljon väljempää on se. Ehkä toinen tapa myöskin sitten vertailla tota se, miksi Suomessa näihin sanotaan kulisseihin. Se on niin kuin kulisse -asia, että se syy, miksi se on, halli on iso ongelma, jos hallitus ei näytä yhtenäiseltä, on se, että siinä on, silloin on vähemmän valtaa, silloin voidaan tarttua paremmin kaikki, kaikkiin mahdollisiin pieniin epäkohtiin ja silloin hallitus ei saa tehtyä sitä, mitä hän haluaa tai haluaisi saada niin kuin, valmiiksi. Öm. Ja tähän johtuu sit siitä, että päivän politiikkaa Suomessa seurataan tosi paljon, lehdet seuraa jatkuvasti kieli lipoen huulia, että jos nyt tulisi joku virhe, jos nyt tulisi joku riita, niin millaista painetta mepit tuntee erilaisista ulostuloista ja siitä työstä yle yleisesti. No tämä on tietysti vaan mun subjektiivinen näkemys, tämä on vaan niin kuin yksi ajatus tuosta, mutta, mutta kyllä se on, on, on sillä lailla. <coughs> Sanoisin, että mä kuvaisin sitä niin, että niin kuin edustajalla on, on paljon enemmän semmoinen työrauha. Ja sitten plus tietysti toinen asia se, että et, et Meppi voi olla sellaisessa roolissa, kun se on esittelijänä, ja silloin se on myös pääneuvottelijana parlamentin puolesta. Et kun kun se lainsäädäntöprosessi etenee siihen vaiheeseen, että neuvosto on muodostanut kokonaan oman kantansa. Kaikki jäsenvaltiot on tehnyt kompromissin ihan jokaikisesta lauseesta ja ne tulee sen oman kantansa kanssa. Sitten parlamentti tulee, joka on kantaa muodostunut sitten tietysti äänestysten kautta valiokunnissa ja sitten täysistunnossa – niin kun ne tulee sen neuvottelupöydän ääreen, niin siis sitä parlamentin neuvottelutiimiä johtaa meppi ja ne kaikki muutkin siinä on meppejä eri puolueryhmistä. Et se, se, tehtävä on jo lähtökohtaisesti hyvin erilainen kuin kansanedustajan tehtävä. Ja nyt kun mä yhdistän tuon sun kysymyksen, että kytetäänkö et, et kytätäänkö jotain yksittäisiä virheitä tai muita, että onko sillä lailla samalla lailla niin kuin alla, niin, niin – Onneksi ei ole, koska, koska kun tämä systeemi on tämä, niin, niin, niin siinä niin tavallaan niin me, me on niin omat roolinsa ja tehtävänsä. Ja, ja ne neuvottelee lainsäädännöstä suoraan. Ja, ja kun tämä koko systeemi pitää jotenkin yrittää niin kuin mieltää ja hahmottaa, että tämä on niin erilainen sen takia, että, että tässä ei ole tällainen niin kuin kaksinapainen vastakkainasettelu. Siitä se selittää niin kuin hyvin monet asiat itse asiassa, kun sitä rupeaa miettiä, että miksi se on niin erilaista, niin se on ihan perustavaa laatua oleva ero, että sulla ei ole se hallitusoppositio, joka aina säätelee niin kuin sen, että sä oot jommas kummassa ja silloin se säätää niin kuin kaiken sun tekemisen sen mukaan. Mutta kun siihen tulee kolmas ulottuvuus, että itse asiassa se, se kaksnapasuus menee niin kuin parlamentin ja neuvoston välillä ja, ja se taas luonteeltaan ei ole ollenkaan sellainen, niin kuin, jossa niin kuin, nämä ottaisiin niin kuin, poliittisesti mittaa toisistaan, vaan se on ainoastaan se, että ne päättää niin kuin, yhdessä siitä lainsäädännöstä. Ja se, se kolmas ulottuvuus siellä on se komissio, joka sen esittää, joka on niin kuin, siinä mielessä ikään kuin hallitus, että se esittää lainsäädäntöä, mutta sillä ei ole taas sitten suoraan, se ei ole niin vastinpari sillä no. lailla, että se olisi niin kuin, nenäkkäin parlamentin kanssa kaksistaan. Eli me ollaan niinku ihan eri maailmassa ja silloin, silloin tota, siinä ei synny tätä tällaista, että et kytetään jotain yhtä edustajaa tai onko se siellä ruodussa, vaan vaan se on enemmän semmoista niinku MEPin näkökulmasta siis asiakeskeistä se homma. Sä, sä pääset niinku tekemään niitä asioita. Totta kai siellä on politiikka mukana ja ne omat poliittiset ajatukset ja ryhmän poliittiset tavoitteet ja niin edelleen, mutta, mutta huomattavasti niinku, tavallaan niinku semmoinen vähän niin kuin ei niin ahdas kenttä, missä tämä kaikki tapahtuu, kuin, kuin vaikkapa Suomessa tai missä tahansa parlamentaarisessa demokratiassa, parlamentarismissa. Onko jotain sellaisia asioita, joita suomalaiset niin kuin hyvin tyypillisesti ymmärtää väärin Euroopan parlamentista? Jotain sellaisia mietään, jos vaikka on seurannut tätä tavallaan keskustelua Ukrainan niin kuin tukemisen ympärillä, niin Vaikuttaa ehkä siltä, että suomalaisilta välillä puuttuu konteksti siitä, että kuinka paljon enemmän erilaisia ja hyvinkin erilaisia mielipiteitä Euroopasta löytyy näistä asioista. Ja meiltä ehkä niin unohtuu, unohtuu myöskin se, että vaikka Suomessa se, että saisit niin jollain, jossain määrin edes avoimesti venäläinen politiikka, niin se on aika, <laughs> aika vaikea saada sillä hirveästi äänestäjä täällä. Mutta mm. tämä ei, tää ei pidä paikkaansa, kun mennään tuonne Euroopan laajuiselle mm. alueelle. Joo. No, mun mielestä tuo on just oikea, oikea havainto, vaikka tuosta hyvä lähteä niin kuin purkaa sitä, että, että et on niin monenlaista siis. Ja se eka asia niin kuin tämän EUn ymmärtämiseen oli se, että, että pitäisi unohtaa kokonaan niin kuin tämä ajattelu, johon on kasvanut täällä. Nyt Suomi, Suomi ei ole se pointti tässä, just Suomessa, mutta Ruotsalainen Ruotsissa tai, tai – tai tota, ranskalainen Ranskasta tai mikä vaan, mutta, mutta että unohtaa niin kuin se, että siellä on, niin kuin mä äsken kuvasin, että siellä on se hallitus ja oppositio. Että tota, ensinnäkin pitää unohtaa se, ja sitten pitäisi just nimenomaan niin kuin laajentaa sitä kuvaa, että, että siihen tulee niin kuin siihen päätöksentekoon, niin sinne tulee tavattoman paljon enemmän niitä erilaisia näkemyksiä ja siellä edustetaan niin kuin, että ne voi ihan koherentisti edustaa vaikkapa jonkun jäsenvaltion politiikkaa ja olla yhtä aikaa eurooppalaisia ja rakentamassa Eurooppaa, mutta se voi, se voi olla hyvin niin kuin eri, erinäköistä kuin vaikkapa suomalaisen MEPin ajamat asiat siellä, jotenka, jotenka se on niin kuin iso kattila, jossa, jossa on niin kuin paljon niitä, niitä, niitä tota, aineksia ja, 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 niitä sekoitetaan koko ajan. Ja siitä syntyy niin kuin monenlaisia keittoja siitä kattilasta. Että se, joo, siis että pitäisi niin unohtaa tää tällainen, tota, mm, tällainen niin kuin, ö, digitaalinen ajattelu tavallaan, että se on niinku yksi tai nolla, kun siellä voi olla paljon muuta välissä Syy syntyä niin sen, sen tuloksena. Hmm. Yllen Ylen vaalikoneen, olisiko se ollut ensimmäinen kysymys, on vähän sama kuin mikä oli pressavaaleissa, herätti paljon keskustelua, niin nyt oli, olisiko suunnilleen, että MEPin tärkein tehtävä europarlamentissa on ajaa Suomen etua. Ja sitten täysin eri mieltä vielä täysin samaa mieltä akselilla. Niin mitä, mitä, ajatuksia toi herättää? No se herättää just ekana sen ajatuksen, että toi, että se on vaalikoneessa ylipäätään tuollainen kysymys niin se heijastelee sitä, että mitä tässä on nyt niin kuin politiikassa tapahtunut. Kun mä aloitin reilu 12 vuotta sitten, niin tämä näytti hyvin erilaiselta. Silloin kaikki tavallaan hyväksyivät niin sen ajatuksen, että joo, että siellä, ollaan, siellä ollaan ikään kuin edustamassa tämmöistä eurooppalaista politiikkaa. Rakennetaan niin kuin Eurooppaa yhdessä. Ja tätä on haastettu niin paljon – Enkä mä sano, että sitä on niin joku taho haastanut, vaan, vaan yksinkertaisesti niin ihmisten silmissä tämä, tämä, tämä koko tämä kuvio niin näyttäytyy nyt erilaisena kuin se näyttäytyy joskus aikaisemmin. Ja sieltä nousee hyvin paljon nyt enemmän nämä tämmöiset kansalliset tavoitteet. Ja, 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 ja niin kuin aika paljon myöskin sellaista, että ei, ei haluta jotain eurooppalaista lainsäädäntöä, niin kuin, että se sotkee ikään kuin meidän tekemistä. Ja, ja, ja mähän on itsekin ollut mukana esimerkiksi metsien osalta, siis, kun, me, kun metsät, ikään kuin kansallinen metsävaranto tuli, tuli sitten voimalla EU-lainsäädäntöön 2019-2020. Niin, ähm, niin, tota, niin mäkin olen joutunut ikään kuin kaivaan sieltä sen Suomen lipun, niin kuin ihan oikein ison Suomen lipun, ja rupeaa niin kuin heiluttaa sitä siellä Brysselissä. Et, mutta että tuohon on <höh> niin kuin moneen muuhunkin vaalikone kysymykseen, niin tuohon ei ole yhtä vastausta. Et sen takia ne on vähän rasittavia joskus, kun, ja sit, varsinkin kun itse on joutunut näin vaalikoneet niin tekemään moneen moneen kertaan, niin kyllä niin se on ollut monta kertaa hikiotsalla, koska se todellisuus on kuitenkin – moniulotteisempi, ja sitten sit myöskin se, että sulla voi olla monenlaisia erilaisia tehtäviä parlamentissa. Ja, ja mä tiedän, mistä puhun, että mä voin jossakin asiassa, niin kuin nyt vaikkapa metsäpolitiikassa, ajaa aivan siekailematta nimenomaan sitä Suomen, Suomen niin näkemystä. Ihan sitä samaa kantaa, jota hallitus ajaa neuvoston puolella. Ja sitten taas, kun mä oon budjettivaliokunnassa, ja mä, ja mä joudun miettimään niin EU-budjettia – niin, niin kyllä mulla on erilainen tulokulma siihen. Ei se ole sama tulokulma kuin yleisesti perinteisesti ollut mulla kuin Suomen valtiovarainministerillä. Joten ei siihen ole yhtä vastausta, mutta, mutta niin kuin sanoin, niin toi heijastelee sitä, että tämä yleinen niin muudi on, on hyvin paljon mennyt siihen suuntaan, että, että mikä näkyy siis globaalisti maailmassa muutenkin, että, että valtiot on, on, on niin pikkusen vetäytymässä taas enemmän kuoreensa. Ja se näkyy kauppapolitiikassa, se näkyy valtion tuissa vaikka EU-sisällä. Että, että, et, meillähän on ollut niinku yhteiset tavoitteet siitä, että val valtiot ei saa tukea omiin liikaa sen takia, että me, meidän pitäisi rakentaa sisämarkkinoita vahvemmiksi, jolloin siitä on loppupeleissä hyötyy kaikille. Mutta mä vertaisin sitä vähän siihen, että ei niinku oikein maltti riitä, että että se on se, että jos, jos niin kuin äiti sanoo, että nyt kun teet ne läksyt tästä nyt 12 vuotta eteenpäin, niin sitä saat niin todella ison karkin sitten sen jälkeen. Niin kyllä se skidi ottaa mieluummin sen pienen karkin nyt niin kuin tänään. Ja tässä on vähän samaa ilmiötä. Tästä muuten tuli mieleen semmoinen, mikä mä haluan vielä heittää tähän soppaan, eli globalisaatio. Mielenkiintoinen juttu, että, et, et globalisaatio, joka vielä 15 vuotta sitten, niin – se oli niin kuin sellainen, että se on niin kuin meidän uusi tulevaisuus ja siitä on nämä ja nämä ja nämä hyödyt. Siitä voi olla haittoja myös. Tänä päivänä keskustelu globalisaatiosta on erittäin negatiivista. Se on no-no, niin ja siitä on vain ainoastaan haittaa. Mutta sitten kun katsotaan niin kuin tilastoja ja faktoja, niin esimerkiksi köyhyys väheni maailmassa globalisaation ansiosta. Ihan huomattavastikin. huomattavasti. Siis se, se rakensi pikkuhiljaa, sieltä nousi ihmisiä niin kuin äärimmäisestä köyhyydestä, globalisaation ansiosta ylös sieltä ojasta. Mutta, mutta että se ei riitä niin kuin tämä, tämä, näkövinkkeli ihmisille, kun ne katsoo sitä kansallisvaltion näkökulmasta, niin, niin ei, ei globalisaatiota meille. Me, me, me hoidetaan tämä homma itse. Ja, ja nyt sitten, jos sä oot suuri eurooppalainen valtio, Ranska, Saksa, niin, niin, siellä näkyy ihan tämä sama, kun, kun näkyy pikkulapsillakin, niin näkyy näillä suurilla, suur, eurooppalaisilla Pidetään huoli siitä omasta. Tuetaan sitä omaa teollisuutta. Pidetään huoli, että se pärjää ekana ja sitten noissa muilla ei ole niin väliin. Ja tämähän on sillä lailla lyhytnäköistä, että, että päällä se tuottaisi paremman tuloksen, että me rakennettaisiin näistä tosi vahvat näistä yhteismarkkinoista, sisämarkkinoista ja, ja, tota, ja silloin EU niin kuin taloudellisena voimana – niin, niin nousisi oikeasti siis siihen asemaan, mikä sille kuuluisi, jos ajattelee, että, että tämä on maailman suurin talousalue, ja, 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 sitä niin kuin, äm, tavallaan sitä varallisuuden ja, ja investointikyvyn voimaa ja muuta. Niin, niin mutta että nythän sitä ei sitten, mitä enemmän tämä hajoaa käsistä tämä homma, niin, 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 huonosti tässä sitten lopulta käy. Mutta näähän on tämmöisiä isoja aaltoliikkeitä, että aina aikansa kutakin me mennään niin kuin vuosia, voidaan mennä vuosikymmen ja sitten tapahtuu joku – joku muutos niin kuin suunnassa. Nyt mä en kyllä muista enää, mitä, mistä me puhuttiin, <laughs> mutta tuota, halusin tuoda globalisaation tähän, mutta voisit se palauttaa, mutta koska oli jotain tärkeää, mitä piti ei, sanoa. Ehkä sä vastit siihen alkuperäiseen kysymykseen tosi hyvin, joka, mutta siitä jatkokysymyksenä, niin mitä nyt, te, on, onko toivo menetetty? Miten me korjataan ei, tämä ongelma? Ei missään tapauksessa. Toivo ei ole ikinä menetetty. Äh, mulla on semmoinen paha tapa, että mä monta kertaa – niin kuin tuolla yleisötilaisuuksissa ja erinäköisissä jutuissa, missä mä oon niin meidän koko ajan, niin, niin mulla hyvin herkästi lähtee juttu niin kuin sellaiselle pelottavalle <lacht> <lacht> niin kuin nuotille. Ja, ja sitten mä, sit mä niin kuin sitä joudun selittämäänkin, että hei, että en mä en mä halua niin maalata piruaseenille enkä pelotella, vaan sen takia mä mä puhun niin, niin tylyjä, että pitää olla ekana se, pitää olla ekana niin käsitys tilanteesta ja pitää olla realismi. Ja, ja vaikka se tekisi kuin kipeätä, niin et sä pysty niin kuin, nouseen sieltä ylös, jos et sä oikeasti tiedostaa, että mikä se tilanne on. Ja sen takia jutut menee mulla usein tällaiseksi, aika synkiksi. Mutta hyvä, kun sanoit tuon noin tuolla lailla, niin ei todellakaan ole, ei ole toivo heitetty. Päinvastoin sitä vartenhan tässä tehdään näitä hommia, että, että aina, on, niin kuin, aina löytyy tie – joskus se vaan ottaa pitempään ja, ja, joskus tulokset tai niin seuraukset voi olla katastrofaalisia. Tarkoitan siis sitä, että, että voi mennä rauha ja voi tulla sota ja niin edelleen, Mut ihmiset kyllä aina lopulta oppii. Mutta olisi tietysti erittäin hyvä, että opittaisi ennen kuin tulee niin kuin peruuttamattomia seurauksia ja, ja eihän tämä globalisaatiokeskustelu tai Euroopan kilpailukyky tai taloudellinen suorituskyky tai ihmisten No, mitä lähemmäs me mennään sinne ihmisten hyvinvointia ja, ja, sitä, että onko nälkä vai onko vatsa täynnä, niin, niin sitten me ruvetaan menemään niille alueille, joissa sit tulee yhteiskuntarauha ja voi tulla, voi niin kuin nyrjähtää homma sillä lailla, että voi mennä niin kuin mopo että, että, että sitten yhtäkkiä kansakunta löytää itsensä tilanteesta, jossa, jossa niillä onkin semmoinen porukka johdossa, että ne ei enää halua sitä valtaa antaa pois vaaleissa. Näinkin voi käydä demokratiassa. Unkarille kävi näin, ja se on nyt sellaisessa tilanteessa. Ja, ja se on kyllä todella huono sit kaikille, niin kuin vähänkin pitämässä juoksussa. Niin ihan siitä riippumatta, että oot sä oikealta vai vasemmalta vai keskeltä, vai eikö sua kiinnosta politiikka, vai ootko sä kirjailija tai, tai tuota, tarjoilija tai paikannäyttäjä tai mikä tahansa, niin sitten se on kaikille huono juttu, kun se, kun se lähtee niin kuin kun se lähtee se valtio niin kuin siihen suuntaan, että se suistuu niin kuin semmoiseen demagogiaan ja, ja, ja tota, siihen, että ei ole enää oikeusturvaa kansalaisilla ja, ja tota, sen tyyppisiä asioita. Nämä on tyypillisiä tällaisille autoritaarisille valtioille, jotka, jotka luisuu siinä niin kuin rajamailla. Että se, näinhän voi käydä oikeasti siis missä tahansa demokratiassa ei ainoastaan tuoreessa demokratiassa, niin ajatellaan, että, että Itä-Euroopan maat oli kommunistiblogissa ja niin kuin Neuvostoliiton Ikeen alla ja sieltä katosi se taju siitä, että miten näitä asioita tehdään yhdessä ja rakennetaan yhdessä. Ja, ja sitten se oli niin haurassa demokratia, että se ei sitten kestänytkään ja sitä kokeiltiin Puolassa ja Unkarissa se on mennyt, mennyt huonoksi se homma. Mutta kyllä niin voi käydä periaatteessa missä tahansa vanhassa sivistyneessä Ajatelkaa hei siis oikeasti nyt, kun me, mä aina tuijotetaan tätä hetkeä ja omaa napaa. Mutta että 1930-luvulla, niin, niin ei silloin niin kuin eletty missään kivikaudella, vaan silloin ihmiset ajattelee, että tämä hetki on, niin kuin, tämä on sivilisaation huippu. Et meillä on takana tuhansia vuosia, me ollaan rakennettu kaikki nämä hienot asiat ja, ja meillä on upea kulttuuri ja kirjallisuus ja tieteet. Ja, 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 ja tota, se oli vain sen ajan tasolla, että, että penisliini keksittiin 1935, jotain muuta ei oltu vielä keksitty. Ei osattu ehkä leikata, leikata tuota aivokasvainta, vaan sitten se kuoli se potilas. Mutta silti oltiin, oltiin jo sivilisaatio huipulla ja siitä huolimatta Saksassa kävi niin kuin kävi. Vaikka heillä oli siis, siis jos ajattelee, että se on, se on, tavallaan käsittämätöntä melkein, että, että miten niin kuin Euroopan suuressa sivistysvaltiossa, niin kävi sillä lailla. Ja tämä on musta, niin kaikessa, mitä me puhutaan politiikasta ja Euroopasta, niin tämä pitäisi aina pitää mielessä, että, että meidän pitäisi pystyä tekemään näitä hommia sillä lailla, että me, että me pystytään pitämään pitää toista kädestä kiinni ja, että se keskusteluyhteys säilyy. Ja, ja tota, se, on, se on kaiken pohja. Se ei välttämättä myöskään vaadi kun mainitsit, että jos nämä perustarpeet ei täyty, niin ihmiset tulee todella tyytymättömiä. Ja tämähän nyt on niin kuin mm. ihan fakta, jos mä katson tätä altoliikettä yhteiskuntien rakentumisen ja kaatumisen kanssa, niin siinä tietysti nuo perusasiat on, on se määrittelevä tekijä. Ihmiset ei tee vallankumousta ja mestaa kaikkia johtajia, ellei ne ole todella vihasia. Mutta tämmöinen yleinen tyytymättömyys on paljon helpompi luoda. Se on paljon helpompi. Pelkästään niin kuin valittamalla, nostamalla turhia epäkohtia, jotka ei nyt välttämättä tätä yhteiskunnan kohesiota riko, niin esitään ne silti sellaisena. Ja tämähän on semmoinen, mistä nyt on jo vuosikymmen osoiteltu sormia sekä sitten vasemmalta laita oikeistolle, että sieltä nähdään vaikkapa feminismi tämmöisenä. Että tämä rikkoo meidän yhteiskunnan kohesion ja kaikki perusarvot on menossa pilalle, ja me yhteiskunta on hajoamassa käsiin. Ja sitten aletaan tehdä sen perusteella todella vahvoja poliittisia ja arvovalintapäätöksiä. Sitten ajatuksena juurikin se sitä vastaan. Ollaan todella tyytymättömiä, semmoisen mihin ei pitäisi olla tyytymätön. Niin tämä on semmoinen, mikä on helppo ihmisissä oikeastaan luoda. Ja sillä ei ole mitään tekemistä näiden perustarpeiden kanssa. Niin kuinka huolissa sä olet tästä ilmiöstä? Että periaatteessahan Sanon vielä toisen ajatuksen tähän päälle, niin tämä aaltoliike, joka liittyy tähän tyytymättömyyteen, niin se tyytymättömyys kohdistuu ö, yleensä tämmöisiin staattisiin asioihin. Et jos mennään, menee hyvin, niin sitten ollaan tyytyväisiä näihin, mitkä on ollut samalla tavalla jo tämän kymmenen vuoden ajan, mitä kaikki on ollut hyvin. Mutta sitten kun ne on huonosti, huonosti niin sitten keskitytään, että se on se sama, sama ongelma on näissä tässä samassa staattisessa vaikka instituutiossa. Ja EUn kohdalla sitä tyytymättömyys on ehkä seuraa myöskin tällaista niin kuin, mallia. Niin kuinka huolissa sä olet tästä tällaisesta laita ja ehkä eu vastaisen oikeiston kasvusta? <littärilä> Millähän mittarilla mä nyt niin vastaisin, että asteikolla yhdestä kymmenen. mä tiedä. Mä en lähde tuohon nyt, että kuinka huolissani uh, kouluarvosanalla, vaan ehkä Mieluummin niin ottaisin kiinni tuosta, mikä oli minusta kiinnostavaa, kun sä, jos mä ymmärsin oikein, että sä, sä niin kuin erottelit kaksi, että on niin tämä nälkä ja sitten mestataan päitä. Mm -hmm. niin kuin vanha Joo. kuva vallankumouksesta. Mutta sitten tämä nykymaailman haasteet on paljon, ne on paljon petollisempia ja vaikeampia, ja vaarallisempia äh, kohdata ja diilata niiden kanssa poliittisesti, koska siellä ei olekaan nälkä. Vaan, va, vaan luodaan erilaisia kuvia, luodaan viholliskuvia ja, ni, ja mun mielestä voidaan sanoa aika yksinkertaisesti, että, että niiden keskeisimpänä motiivina on, on varmasti aina se, että pyritään, pyritään demokratiasta tietysti maksimoimaan oma äänimäärä. Ja silloin tämä on itse asiassa demokratian sairaus. Tämä ei ole autoritaarisen järjestelmän sairaus eikä diktatuurin sairaus, vaan tämä on demokraattisen järjestelmän sairaus. Ja, tuota, ja heikkous. Meidän pitää vaan elää sen kanssa, koska ei, me, me, niin kuin, me, me voidaan ehkä hienosäätää niin demokratiaa, mutta demokratia on demokratia kuitenkin periaatteessa. Idea on se, että yleensä neljän vuoden välein ää, äänestetään ja, ja sitten katsotaan, että ketkä on vallassa niin sanotusti valtiossa ja, ja ketkä niin kuin ajaa sitä agendaa ja tekee muutoksia ja muuttaa lakeja ja niin edelleen. Ja, ja tota, tällainen syntyy, tällainen tilanne kyllä valtiossa, jossa kenelläkään ei ole nälkä. Nyt mä taas nostan tämän Unkarin. Mä en ole mikään Unkarin vihaaja todellakaan. Päinvastoin Unkari on hieno maa ja, ja tota, paljon, paljon, hyvää ja, ja muuta. Mutta et siellä se, se mieli on se on lähtenyt niin kuin sairastumaan myöskin sen suhteen, että on niin, paljon, on niin paljon syötetty sitä viholliskuvaa ja sitä, että, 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 että me puolustamme niin kuin meidän kansaa. Ja sehän on, se on hyvin pitkälle ollut illuusio, kun se on rakennettu se kuva. Se ei ole, se ei ole vastannut todellista tilannetta. Mä otan käytännön esimerkki just tästä Unkarista, että kuka voisi niin täysissä järjissä väittää, että jokin... EUn sisältä uhkasi Unkaria, siis kun tätä ruvettiin rakentamaan, tätä, tätä valtakoneistoa sinne ja, ja tätä yksi, valtaa. Ei kukaan uhannut, päinvastoin. Auttavia käsiä oli niin, kuin, niin, kuin niin täynnä rahaa, kun vaan niin kuin käteen mahtuu ja sitä työnnettiin sinne uskomattomat määrät. Ja rakennettiin yhdessä ja, ja, ja ulkomaiset yritykset tuli ja investoivat, erityisesti saksalaiset. Ja, ja tota, Unkarin elintaso on huikeasti. Mutta sitten niin kun t tulee semmoinen sopiva, sopiva tota, öö, johtaja. Mä meinasin sanoa sanoja populistinen johtaja tai demagoginen mm. johtaja. Mä unohdetaan mm. ne. Tulee sopiva johtaja, joka, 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 joka niin öö, oman lähipiirinsä kanssa näkee mahdollisuuden siihen, että tämä ei ihan riitä meille. Että, ja voi olla, että on aidosti ajatus että meillä on vielä paljon hyvää tehtävää. Et meille, sen takia me tarvitaan toinen nelivuotiskausi, koska hommat on keske, Hommathan on aina kesken hallitukselta ja sen takia kaikki aina tähtää niin kuin jatkokauteen. Mutta, mutta, sitten jos ne ei enää niin kuin ne demokratian pelisäännöt riitä siihen, niin sitten kun ruvetaan sormeilleen sitä, sitä, systeemiä niin, että esimerkiksi muutetaan vaalilakeja sellaisella tavalla, että enää ei tarvikaan välttämättä yli 50 prosenttia äänistä, niin se voit saada eduskunnan täysin haltuus. Niin, tota, niin silloin ollaan tällä vaarallisen tiellä ja vastauksena viimeinkin sun kysymykseen, niin kyllähän mä siitä olen huolissani, mutta ehkä niin kuin tässä asiassa mä nyt vastoin tapojani, niin en, en nyt niin kuin, niin kuin rupea niin sillä synkistelemään nyt turhaan, koska, koska näähän on sellaisia asioita, että nämä on niin kuin meistä ihmisistä kiinni loppupeleissä. Tämä on, tämä on aika – Aika niin kuin ehkä vähän epärealistisesti sanottu, mutta, mutta mä mieluummin ajattelen niin, että meillä on niin kuin kaikilla mahdollisuus vaikuttaa siihen, että asiat eivät lähde menee tuohon suuntaan. Meidän tehtävä Suomessa on, on, on vaikuttaa siihen, että asiat ei Suomessa lähde menee tuohon suuntaan. Saksassa, saksalaisten tehtävä on vaikuttaa siihen. Se on tietysti sitten, kun me ollaan yhdessä unionissa ja, ja me ollaan niin kuin liitossa. Me ollaan tavallaan niin kuin avioliitossa, niin, niin sittenhän se menee vaikeaksi kuin jossakin, niin kuin nyt tässä tapauksessa Unkarissa, niin, niin tota, se homma pääs menee siihen. Että, että, ja sen takia sehän on niin kuin jatkuva, jatkuva paise, Se sattuu koko ajan niin kuin milloin mistäkin syystä. Että milloin ei haluta tukea Ukrainaa, ja milloin ei haluta asettaa pakotteita Venäjää vastaan, milloin mitäkin. Ja jos ei ole jotain näistä, niin aina joka tapauksessa yritetään niin kuin kiristämällä vetää niin äh, kotiinpäin asioissa, niin, niin tota, tämmöinen liittohan ei niin kuin, toimi tällä tavalla. Et silloin silloin no, avioliitot voi hajottaa, mutta tota, tämä EU on sillä lailla paljon vaikeampi juttu, että tätä ei niin tuosta vaan nyt ehkä kannattaisi kyllä hajottaa, eikä sitä edes perussopimusten mukaan voida sitä jäsenvaltiota potkasta pihalle. Et, et, et silloin siinä riittääkin tekemistä, että miten me luodaan, niin kuin, miten me edesautetaan sellaista keskustelua eurooppalaisissa jäsenvaltioissa, että, että, että ne nousis sieltä. Et kun sä kysyt, että onko toivo mennyt, niin, niin sä ajattelee, että Puolassa, ää, Puolassa, kun oli kahdeksan vuotta, ää, oli, oli menossa kehitys tähän suuntaan, että oikeustuomioistuin tuota, laitosta esimerkiksi ruvettiin sormeilemaan niin, että se, se tottelee niin kuin hallituksen tahtoa. Ää, oikeusjärjestelmää ruvettiin niin – Ää, tota, mädättämään, niin, niin, niin siellä kuitenkin vaaleissa sitten, siellä lähti nuoret liikkeelle ja siellä lähti naiset liikkeelle, jotka, jotka huomasi yhtäkkiä, että, että, että tällainen asia kuin aborttioikeus, niin oltiin viety heiltä kokonaan. Käytännössä kokonaan. Ja, ja silloin viime syksynä, niin, niin sitten vaaleissa tuli kuitenkin muutos. Mutta, mutta nämä ei ikinä ole valmiita nämä systeemit ja sen takia näistä pitää olla aina vähän huolissaan. Mutta ei liikaa. Hmm. Mulla nopea ajatus tuli tuohon, tuohon liittyen, joka on tämä. Epäluulo on niin kuin syöpä, jonka siemen on tosi helppo kylvää, mutta se on tosi vaikea, siitä on tosi vaikea päästä eroon. Se on vähän niin kuin tämä psykopaatin paradoksi, joka on se, että jos joku meistä joutuisi ää, laitokseen. Si diagnoosilla, että me, olla, me ollaan psykopaatti, niin meidän täys nor täysin normaali käyttäytyminen nähtäisi vaan erinomaisena manipulaationa. Tämä on todella hyvä esittämään normaalia. Niin että jos sä alat ajatella, että vaikkapa tämän puolueen, tämän poliittisen näkökulman edustajat tai näiden maiden edustajat tai tämä koko EU-instituutiona on jotenkin mätä, huono, haluaa manipuloida sinua omaksi hyväkseen, niin sä olet nähdä vihollisia kaikkialla. Ja se on semmoinen kuoppa, josta sä et pääse ö, eroon mitenkään asteittaisesti. Sun pitää, niinku, pitää valita luottaa, tai sitten sä et pysty koskaan luottamaan kenenkään. Ja se on tosi ikävää nähdä, kun Suomalaiskin politiikassa alkaa näkyä – sekä äänestäjiä, jotka ei luota kenenkään, että sitten jopa poliitikkoja, jotka etsii – vähän vihollisia sieltä täältä. Ja kuka tahansa on potentiaalisesti tällainen. Tuskallisen totta toi psykopaatin paradoksi. Tota, no, nostan niin kuin tässä kohtaa tietysti koulutuksen. Että kun katsoo sitä, että, että niin kuin itsekin sanot, että joku lähtee kylvämään sitä, sitä siementä, sellaista niin kuin myrkyllistä siementä, Ö, asettaa sen, tekee sen viholliskuvan ja, ja tota, ryhtyy esiintymään sitten kansanpuolustajana vihollista vastaan. Niin kyllähän se viestin täytyy mennä läpi, se, se täytyy äänestää ja niin ostaa, jotta se antaa äänensä tälle, tälle demagogille. Ja tota, kyllä siinä, mitä korkeampi koulutustaso, niin, niin, se on ihan kiistatta. Se on vain kiistatta selvää, että eikä tämä ole mitään elitismiä todellakaan, vaan siis, siis korkeakoulutettu ihminen pystyy lukemaan erilaisia tekstejä, se pystyy olemaan kriittisempi noin keskimäärin. Kyllä sieltäkin psykoja löytyy, mutta, tuota, mutta niin, niin, keskimäärin, siis, siis, kansan mittakaavassa. Ja mitä korkeampi koulutustaso, niin, niin sitä parempi rokote se on. Ja sanon tässä muuten ihan tarkoituksella sana rokote. Se on, tuota, se on tätä vastaan. Ja, ja, ja sen, senpä takia nyt esimerkiksi No ei nyt huolenaiheita riittää maailmassa, mutta jos mä ajattelen, mulla on aika luja usko muuten edelleenkin Yhdysvaltoihin, siis demokratiana edelleenkin. Niin mä mä niin aina jaksan niin yrittää puolustaa sitä, että kyllä se, että totta kai nyt ihan rauhallisesti, että vaikka Trump tulisi uudestaan presidentiksi, niin, niin Yhdysvallat selviää tästäkin. Mutta, mutta kyllä se pitää ottaa sillä lailla vakavasti, että, että, että Yhdysvalloissa on on korkeakoulutuksen merkitys ja, ja suosio, ja niin kuin sen tavoiteltavuus, niin, niin, se on pudonnut aika dramaattisesti, aika nopeassa ajassa ja aika lyhyen ajan sisällä. Ja, ja niin kuin pitemmällä tähtäimellä, niin kyllä tämän suuntainen kehitys, niin se, se luo niin kuin maaperää sille, että, että, tulee tämä, tämä suuri kansanjohtaja ja rupeaa heittelemään niitä myrkkysiemeniä sinne – kansan keskuuteen ja saa sen äänen ja niin edelleen. Tämä epäluuloisuus ja olet puhunut monta kertaa tämmöinen niin EU-kriittisyys tai EU-vastaisuus, niin se kuitenkin on, niin kuin säkin olet eri, eri lähteissä maininnut, niin se on kuitenkin typerää lähteä aliarvioimaan tai jotenkin tuomitsemaan suoraan niitä äänestäjiä, niitä ihmisiä. Niin jos vaikka puhutaan tulevista EU-vaaleista tai Ukrainan tilanteesta, jossa Venäjällä on omat intressinsä vaikka hyväksi käyttää tiettyjä demokratian tämmöisiä heikkoja pisteitä, ajaa vaikka juuri tämmöistä, myöskin sieltä sivulta heittää niitä myrkyllisiä siemeniä tänne ja mm -hmm. käyttää trolleja sun muuta, niin se on kuitenkin silloin EUn ja meidän vastuulla olla niin tehokkaampia ja olla parempia siinä. Niin miten Ehkä, ehkä, A. Miten, mitä sä sanoisit ihmiselle, joka on vaikka Suomessa syvästi EU-vastainen? On sitä mieltä, että ei toi on vaan meiltä pois ja ne ajaa siellä jotain muiden isojen valtioiden etua. Ja sitten B. Mitä EUn pitäisi tehdä, jotta se tavallaan EUn merkitys konkretisoituisi ja tulisi aletta, alettaisiin taas ajattelemaan tämmöistä eurooppalaisen projektin rakentamista. No nyt heitit kyllä todella jättiläismäisen. Meillä on vielä hetki aikaa. Haasteen tuossa, tota, mm, niin, no se, toi, toi, eka osa tosta on, sehän on semmoista ihan konkreettista tavaraa, jota on joutunut itse tosi paljon työstää ja miettimään, kun on, kun on pyörännyt tuo ympäri Suomea ja kolme EU-vaalit käynyt läpi, niin kuin, jotka on kuitenkin koko maan laajuiset vaalit, niin <coughs> Niin tota, kyllä se mun viesti on ollut, ollut ihmisille siis ensinnäkin se, että se lähtee niin kuin siitä, että miksi EU on Suomelle ja suomalaisille tärkeä. Se lähtee siitä, että Suomi on yksinkertaisesti liian pieni, pärjätäkseen yksi. Se on niin kuin se asia numero yksi. Sitten siihen liittyy hyvin vahvasti se, että EU on rauhanprojekti. Se on oikeasti sitä ja, ja se on alun pitäen sen – se on syntynyt raunioille. Se on, niin kuin, se on Euroopan raunioille syntynyt rauhanprojekti. Ja nämä kaksi asiaa yhdessä, niin niihin mä lähden niin rakentamaan, kun mä lähden argumentoimaan. Kenelle tahansa Suomessa äänestäjälle, että miksi tästä on meille huomattavan paljon enemmän hyötyä kuin haittaa. No sitten sieltä voi tulla, sparrataan tämä tilanne niin kuin sillä tavalla, että sieltä voi tulla, että no, no mutta tota, nehän haluaa viedä meiltä oi, oi, niin kuin itsemääräämisoikeuden, vaikkapa niihin meidän metsiin, niin, niin si sitten tullaan niin kuin siihen, että no hei, että, että sitä vartenhan me siellä ollaan, että me pidetään huoli siitä, että tämä homma pysyy tasapainossa. Ja se on se syy just, minkä takia nyt mä rupisin pitää vaalipuhetta. Se on nyt se syy, minkä takia sun pitää äänestää mua. Nyt mä en ole ehdolla, niin mä voin sanoa tässä näin. Mutta, mutta, siis näin mä sen sanoisin. Nyt jos mä olisin tuo menossa ympäri Suomea. Nä näihin mä sen on aina rakentanut ja mä edelleen rakennan. Ja nyt tietysti mulla on siis paljon niin kuin ihan omakohtaista sellaista, että olisi niin kuin repussa, mitä mä veisin tonne, tonne tota ja Hangosta kuusamoa, että – että, tota, että, kun me nähdään, että miten Venäjä on tässä nyt sitten niin semmoinen yksi iso, iso, iso juttu. Että sen ympärille mä rakennan aika paljon mun argumentaatiota siitä, että minkä takia ää, niin kuin herra paratkoon niin EU on meille tärkeämpi nyt kuin koskaan. No sitten sieltä, jos parataan taas, niin sieltä voi tulla, että et ei tehdä EU niin kuin meitä puolustaa, että me itse puolustetaan itseämme ja sitten me ollaan Natossa. Että ei me tarvita jo tehdä EUlla mitään armeijaa. Totta, mutta, mutta että EU on, on edelleenkin yhteismarkkinana ja yhteisvoimana ja poliittisena voimana se ainoa, joka tässä voi niin kuin asettaa tälle rajoja, tälle, tälle Venäjän niin kuin imperialistiselle laajentumishalulle ja aggressiolle ja, ja, ja niin kuin pahimmillaan siis tuho, tuho, tuhoamiselle. Et, et tämän kaltaisia asioita, niin näistä se lähtee rakentumaan. Oikeusvaltioperiaate, maite. Itse olin siinä aika keskeisessä roolissa tällä päättyneellä kaudella ja itse asiassa viime kauden puolelta aloitettiin, aloitettiin sen ehdollisuusasetuksen tekeminen ja se saatiin sitten tällä kaudella valmiiksi voimaa voimaan ja, ja vaikka se ei ratkaise ongelmia, niin se on kuitenkin, se on pidäke, se on, se on ohjaava asia. Ja muuten oikeusvaltion periaate, budjetti, ehdollisuusasetuksesta, joka on näin pitkä sana, niin, niin tota, täytyy se vielä sanoa, että sillä on myös semmoinen ää, puoli, joka ei näy niinku julkisuuteen ollenkaan, eikä, eikä ole sillä niinku seksikäs. On se, että se eh, ehkäisee. Se ennaltaehkäisee myöskin, ja se ei niinku näy missään. Koska kun jäsenvaltio näkee, että ahaa, että noilta pantiin oikeasti ne fyrkat kaniin. Unkarilta on yli 20 miljardia euroa tällä hetkellä jäissä. Niin, niin tota, se, se saattaa hiukan pistää miettimään, että koska silloin kun se vaikka se olisi Elvis siellä, niin kuin siellä valtiojohdossa ja demagogia ja muuta, niin kun se rakentaa sitä pakettia, niin silloin on kuitenkin koko ajan hirveän tärkeää se, että se voi näyttää, että, että kaikki mitä mä teen on niin kuin tämän kansan hyväksi. Ja näinhän Viktor Orban rakensi sen silloin 2010-luvulla, että se imuroi rahat <laughs> Brysselistä ja, ja tota, nosti sillä niin kuin sitä elintasoa, rakensi infraa ja muuta ja, ja pisti sitä nimenomaan niin kuin strategisesti sellaisiin paikkoihin, joista sille niin kuin tuli suoraan niin kuin sato omaan poliittiseen laariin. Ja, ja tota, silloin, jos pannaan rahoja jäihin, niin, niin tämä vaikeutuu. Et, the list goes on and on and on, mutta mm. EU, mä en ole mikään EU-rakastaja. Nyt kun mä oon on, on tuota, tähän niin kuin tutustunut, tutustunut tähän systeemiin tässä reilu 12 vuotta, niin, niin, niin mä oon kriittinen, mutta mä haluan tehdä siitä parempaa ja, ja mä uskon siihen, että se on meidän ylivoimaisesti paras, paras kortti, niin kuin, mihin meidän kannattaa satsata. Hei ja sori keskeytyksestä. Meille ei kukaan kerro kelle tai mistä saa ja ei saa puhua, vaan me uskomme siltojen rakentamiseen antamalla reilu mahdollisuus erilaisille ihmisille ja ajatuksille – Tämä ei tee meistä järin houkuttelevaa tai turvallista yhteistyökumppania, mutta kun joku päättää uskoa meihin, me halutaan, että se luottamus palkitaan. Havu on suomalainen perheyritys, joka myy uusiutuvasta luonnonmateriaalista eli puusta tehtyjä Suomessa suunniteltuja tuotteita. Koodilla HK15 saat kaikista havun kelloista, korvakoruista ja ruseteista 15 prosentin alennuksen sekä aina ilmaisen toimituksen ja tuet samalla omaehtoista suomalaista journalismia. Käy tsekkaamassa mallistoa osoitteessa www.havuwatches.com – ja hyödynnä 15 prosentin alennus koodilla HK15. Tästä EU on tavallaan mm, siitä, että Suomi on vaikka liian pieni yksin. 22 syksyllä, 22-23 talvella puhuttiin paljon siitä, että esimerkiksi tämmöiset – kun Venäjän maakaasu maakaasulähetykset pysähtyivät, niin näytettiin Venäjällä erilaisia propagandamainoksia siitä, miten saksalainen perhe on siellä kylmässä kerrastolossa suunnilleen kokkaa jotain perheen lemmikkiä lounaaksi, kun ei ole enää ei ole sähköä eikä ole lämpöä. Niin, mutta sitten loppujen lopuksi se, suomalaiset ehkä koki jotain vähän ko kovempia energiahintoja, jotka sitten varmasti joillekin oli tosi kovia energiahintoja, mutta tällaisia kauhukuvia ei kuitenkaan, ne ei täyttynyt. Ja eikö sekin jollain tavalla ollut Euroopan yhteistyön ansiota tai Euroopan unionin yhteistyön ansiota? Joo, se, että energiaa riitti, mm. riitti ja, ja tota, kodit pysyivät lämpöisinä, niin se oli, se oli kyllä siinä paljon, EU teki paljon siinä. Siinä sen eteen ja <coughs> ää, ei, ei meidän kannata lähteä kaikkiin niihin yksityiskohtiin, mut, ää, mutta mutta tota, kyllä ilman muuta siis niin kuin varastointia ja, ja kaasuvarastointia ja öljyn ja, ja, ja tota, sen tyyppisiä asioita. Mut, mutta en malta olla sanomatta tuosta, että tämä on vähän virheellinen ehkä se kuva, että, mm. että, että, että EU niin lopetti sen venäläisen energiantuon. Niinhän ei valitettavasti tapahtunut ja siinä, siinä oli toisaalta myöskin tämä pelko varmasti – pääkaupungeissa, hallituksilla, poliitikoilla, että ei me voida niin kuin panna tätä kerrasta poikki, koska sit voi tulla kylmä. Ja sitten kun tulee kylmä, niin sit ihmiset on vihaisia. Ja sitten äänestää meidät pois vallasta, ja sit tulee joku hullumpi tilalle. Näin se menee. Ja se on niin kuin siinä mielessä ymmärrettävääkin, mutta kyllä mä silti sanon, että Kyllä, niin eu on monta jäsenvaltiota tällä hetkellä, jotka saisi todella katsoa nyt rajusti peiliin. Tämä tää leikki pitäisi niin kuin panna kokonaan poikki. Et faktahan on se, että, että kaikki nämä EU-pakotteet, jotka on tähän mennessä laitettu voimaan, niin ne on leikannut Venäjän energiavientiä vain 12 prosenttia. Ja esimerkiksi kaasua tuli viime vuonna. Venäjästä, Venäjältä Eurooppaan yli 8 miljardin euron edestä, siis vuonna 2023. Ja, ja siellä on näitä Unkari, Slovakia, mutta on myös Itävalta ja on myös Italia. Mutta nyt esimerkiksi Italian hallitus on, on ryhtynyt toimiin ja, ja, on tulossa ruotuun. Se on hyvin merkittävä, koska Italia on niin suuri. Mutta Saksa, Saksa oli – oli kyllä niin housut kintuissa silloin ja kyllä mä sen ymmärrän poliittisesti, että heidän piti yrittää junailla se homma niin, että, että ei tule liian rajua, rajua heilahdusta, koska sitten taas, taas niin kuin itse asiassa Venäjään myötämielisesti suhtautuvat poliittiset voimat, eli AFD olisi lähtenyt taas niin kuin paljon jyrkempään kasvuun. Ja, ja Nyt se on pystytty pitämään niin kuin hallinnassa se tilanne poliittisesti, niin, niin tämä täm ei ole... Täm ei ole tuota tämä ei ole tammea eikä tämä ole sakkia, kun tämä on, tämä on sellaista niin niin sakkia yhtä aikaa 27 laudalla. Että se, siinä ei ole tässäkään yhtä vastausta, mutta enemmän pitäisi tehdä vielä, ne pitäisi panna niin kuin kokonaan poikki. Ja tässä nyt pikkuhiljaa EU sitä, sitä on tekemässä, mutta tota, yli kaksi vuotta on mennyt ja, ja, ja mä... Mm, olen vähän taipuvainen veikkaan, että, että tässä ei ole vielä, tässä on vasta niin kuin alkuerät nähty tässä hommassa. Että Venäjä, niin kauan kuin, kun, kun ja niin kauan kuin olin sanomassa, kuin Putin on vallassa, jos Putin ei olisi huomenna vallassa, niin Venäjä ei tule siitä muuttumaan. Niin paitsi sitten ainoa, että se voisi muuttua, olisi mennä täydelliseen sekasortoon. Mä en usko siihen. Venäjältä löytyy kyllä tämän sotateollisen puolusturvallisuuskoneiston edustajia ja sen valtiojohtoon. Ja, Venäjällä ei ole niin näköpiirissä mitään muutosta, jos seuraa se, että me ollaan nähty vasta alkuerät ja Venäjä ei ole lähes minnekään Ukrainasta. Ja, ja, ja sitten taas toisaalta niin meillä ei niin kuin minun mielestä ole sellaista, pitäisi olla sellaista vaihtoehtoakaan, että Venäjä voittaa tuon sodan ja asettaa Ukrainalle ehdot, rauhanehdot. Se olisi historiallinen se olisi, se olisi, todella huono juttu koko Euroopan tulevalle historialle. Hmm. Mitä ajatuksia sinulla on siitä? Palataan vielä tonne, että ollaan jossain torilla ja joku kysyy, että mitä hyötyä EUsta oikein on. Ja sanot sen taas, että Suomi on yksinkertaisesti liian, liian pieni. Mutta monet, ja on, on myöskin osi, ihan perusteltu näkökulma se, että Suomi ei ole vaikkapa Venäjä vastaan yksinkertaisesti liian pieni puolustamaan itseään. Suomella on erittäin hyvät lähtökoidat ilman Natoakin, joka on siis Naton viidettä artiklaa ei ole ei ole testattu. Niin ilman Natoakin Suomella on hyvät edellytykset puolustaa itseään. Mutta sitten vaikka onko Suomella, halutaanko me ottaa myös Viroa, halutaanko me ottaa myös Latvia ja Liettua, vai halutaanko me olla yksittäinen <täällä>, täällä erakoitunut Suomi täällä sillä, että vaikka Tallinna, Tallinna on Venäjän, Venäjän tota noin, joko tämmöinen satelliittivaltio tai Venäjän maa-aluetta. Maa niin siinä on aika paljon ikäviä, ikäviä mahdollisia ja silleen mahdollisempia, kuin monet ehkä ottaa realistisina vaihtoehtoina, niin tämmöisiä tulevaisuuden kuvia. Ja tuntuu, että taas kerran puhutaan, että puhutaan Suomessa on yksi keskustelu, ja sitten kun mennään laajemmalle Euroopan niin siellä niitä mielipiteitä ja myöskin erilaisia mahdollisia tulevaisuuden skenaarioita pohditaan paljon enemmän. Ja siellä on niissäkin paljon suurempi variaatio. No, Kyllä, mä nyt tähän haluan sanoa niin kuin sellaisen ihan sellaisen perusjutun, mm. että, että turvallisuutta ei ole ilman taloutta. Mm. Ett, turvallisuus on taloutta ja talous on turvallisuutta. Ja, ja nyt puhutaan monesta monesta muustakin asiasta kuin sotilaallisesta kyvystä puolustautua hyökkääjää vastaan. Että jos nyt vähän puretaan, niin, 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 niin kyllä kaikki olisi hyvä ymmärtää sellainen asia, että Suomi ei todellakaan yksin, siis siitä oli kyse, että Suomi ei yksin voi puolustautua Venäjää vastaan. Siis jos me, jos me kuvitellaan tilanne, jossa, jossa me, me ei oltaisi EU-jäseniä, me ei oltaisiin sisämarkkinoilla, meillä ei olisi, jos me ei oltaisi oltu sisämarkkinoilla nyt vuodesta 1995 lähtien, niin kuin kohta 30 vuotta, niin me, meidän, koko meidän Paitsi taloudellinen, myös meidän koko, koko poliittinen äm, kuva, rooli olisi, olisi aivan toinen. Sitä on niin kuin vaikea oikeastaan edes, edes kuvitella, että et missä me niin oltaisiin, jos me ei oltaisi EU-ssa. Ja, ja, ja se on ihan selvää, että me oltaisiin kyllä oltu, oltu kyllä aika lailla lastulaineilla niin kuin Venäjän suhteen. Että vaikka meillä on viisaasti, kenraalit on pitänyt huolen siitä, että Suomessa poliitikot on – aika hyvin niin kuin saanut kuvan siitä, että mitkä on perusedellytykset ja, ja meillä on pidetty huolta asevoimista ja, ja Suomen puolustusvoimista ja, ja sen tarpeesta, niin ei se yksinään riitä ja sitten kun se, sit mennään, otetaan tähän vaikka toinen faktori tähän hommaan, katsotaan karttaa hetken aikaa ja katsotaan, että mikä on Suomen huoltovarmuus, ja et, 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 että vaikka meillä pantaisi niin kaikki perunat jemmaa, niin, niin tota me emme niin kyetä. me, kyetä. meidät katkee niin kaikki toimitukset. Me ollaan koko riippuvaisia muusta maailmasta. Että se, on ihan, se utopia ja fantasia sellainen ajattelu, että kyllä Suomen olisi parempi, kun me tämmöinen niin kuin me erottaisiin. Tällainen niin fixit, niin mä, mä pidän tätä niin kuin että et jos ei kaikkeen tällaiseen puheeseen pitäisi aina suhtautua vakavasti sen takia, että historia on osoittanut, että jos se suhtaudu vakavasti näihin pellepelottomiin, niin ne tulee ja sitten sit niinku seuraa niinku perikato loppupeleissä. Että jos nämä saa vallan, sori vaan, mutta se on niinku, bruh, aivan käsittämätön juttu. Ja tätä voisi jatkaa tätä listaa vaikka kuinka pitkälle. Että, et, ja onneksi Suomessa on edelleen niin korkea koulutustaso keskimäärin ihmiset kykenee, näkee, tajua lukee tämän, että, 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 että Suomessa kuitenkin ää, jo ihan tällaisena niin kuin peru, perusrauhallisena aikana, niin, niin kuitenkin EUn kannatus on aika solidilla pohjalla Suomessa ja se on ihan siellä EU-kärkipäässä. Mutta että suomalaiset on myös osoittanut sen, että sitten niin kuin, when the going gets tough the tough get going. Eli sitten kun rupeaa, rupeaa tota kakkalentään tuulettimeen, niin kyllä suomalaiset niin kuin puhaltaa yhteen hiileen. Ja vaikka ei tässä on nyt mihinkään talvisotaan tarvinnut mennä, mennä meidän elinaikana, niin kyllä toi Venäjän hyökkäys Ukrainaan niin kuin näytti sen, että kansahan oli täysin yhtä mieltä. Eli niin kuin yön yli siitä, että kun katsoi eduskunnan taululla lukemia, että sieltä tuli niin kuin lähes kaikki tuli ruotuun, että kyllä Suomen täytyy liittyä NATOon. Mut et, että siis se on ne ajatus, että me, me jotenkin yksin pärjättäisiin, niin se on ihan haihattelua. Niin Joo, toki tuossa ne vaihtoehdothan ei ole tällainen niin kuin stereotyyppinen, että Euroopan unioni jee yeah, yeah. ja sitten toisella puolella on, että agraari syödään, syö, kasvatetaan ja syödään meidän omat perunat, ja rakentaa meidän valtio niille, vaan vaihtoehdot on yleensä tämä Euroopan unionin liitto – toiminta ja sitten toisella puolella on, puhutaan paljon vaikka tässä kaksin keskeisistä sopimuksista, että voisiko Suomi tehdä vaikka erilaisia puolustussopimuksia, vaikka haistaa Ruotsin, Norjan, Baltian mailla on heitä kolmea koskeva tämmöinen puolustussopimus ja rakentaa sinne omaa puolustuslinnoitustyötä Venäjällä tällä hetkellä, niin tuollaisethan niinku on hyvin ketteriä ratkaisuja on ja ehdottomasti on. toimivia. Kyllä. Et jolloin sitten se keskustelu, fixit keskustelu, johon me ainakaan tietääksemme ei, ei tilata Arnin kanssa, niin ei, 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 kuitenkaan tarkoita sitä just, että ollaan täällä ja ei olisi mitään yhteistyötä muiden maiden kanssa. Mm, tai voiko Suomella olla oma valuutta, jota me voi, antaisi meille enemmän pelivaraa no, siinä, että niin, voidaan no ei, voi me olla meidän vientiä ei, ja niin ei. edespäin. Noin niitä ajatuksia, mitä usein tulee, no. se, että sulkeudutaan kokonaan ulkomaailmalta, vaan että otetaan valta takaisin meille, että me voidaan itse tehdä ne oikeat päätökset, koska tuolla on niitä tyhmiä, jotka tekee tyhmiä päätöksiä, eikä edes aja meidän asiaa, koska ne ymmärrä meidän tilannetta. Mä vähän kärjistin sen takia, että, että, että se on sellainen, se on sellainen niin kuin jatkumo, jossa, että jos me lähdettäisiin ulos niin kuin, niin kuin nyt tästä EU-sta, niin niin nämä, nämä jotka puhuu siitä, että me pitäisi, mä käsitin, että me puhutaan siis sellaista mahdollisuudesta, että Suomi ei olisi EU-jäsen. Niin, ne, ne ei, niin, kuin, ne ei niin kuin mieti ollenkaan enää se pitemmälle, että mitä kaikkea se oikeasti tarkoittaisi. Ja, ja tota, tästähän me tarvitse sen enempää kuin todeta, kun, kun otetaan tuohon <tuhun> erittäin suuri eurooppalainen valtio, joka päätti erota EUsta. Sehän tapahtui, se on niin kuin ihan totta. Ja, ja tota, vaikka sitä nyt kuinka yritettäisiin veivata sitä asiaa, niin mitä enemmän kuluu päiviä, viikkoja, kuukausia ja vuosia, niin sitä enemmän siitä on Britannialle haittaa. Ja esimerkiksi tämän hetken niin kuin talouden kasvuurat ja ylipäätään kansantalouksien niin kuin kyky, niin tällä, tällä tota uralla, jolla nyt ollaan menossa, niin Puola saavuttaa Britannian seuraavan kymmenen vuoden aikana. Et siinä on vähän briteille miettimistä. Et kun he nauraskelevat puolalaisille vielä 20 vuotta sitten, joka on, se on yksi niin kuin hyttysen niin kuin luikasu tässä maailmassa. 20 vuotta, se on mitään. Niin, niin, tota, niin, niin kuin normaalisti, että jos ihminen elää, niin se, se näkee niin kuin useita 20 vuoden periodeja ja silloin paljonkin asiat voi muuttua 20 vuodessa. Että paljon voi tapahtua muutoksia ja niin kuin tässä – tässä tota, sanottiin aikaisemmin, niin se on helpompi se on niin kuin kylvää sitä epäluulon siementä. Ja samoin on myöskin helpompi hajottaa, kun rakentaa uudestaan. Ja, ja tota, siitä vaan katkee sitten, siitä katkee sitten kyllä niin monta napanuoraa sitten sen jälkeen, kun ne ei ole enää unionin jäsen. Ja sitten kun siihen yhdistää, sitä mä ajoin niin kuin takaa täällä kärjestyksellä, että jos, jos katsoo kartalla, niin mehän ollaan se viimeinen maa, jolla on varaa olla yksin siis yksinkertaisesti sen takia, että me ollaan, me ollaan niin kuin aika epäedullisessa paikassa tässä kartalla. Ja, ja, tota, ja, ja meidän, me, meidän niin kuin, ö, ensinnäkin viennistä niin meidän 90 prossaa menee, menee tuota, laivoilla. Ja, ja, sama homma takaisinpäin. Että eihän ei me niin säilytä hengistä täällä ilman, ilman tätä kansainvälistä vuorovaikutusta. Joo, okei, okay, joo, joo. Sitten voidaan sanoa, että, mutta voidaan me olla kansainvälisessä vuorovaikutuksessa, mutta vaan niin kuin itsenäisenä Suomena. Niin ei se vaan tämä talous toimi sillä Niin tuossa mun mielestä väärin, väärin ymmärrys tapahtuu siinä, että miten näitä sopimuksia tehdään. Siitä pitää olla hyötyä molemmille puolille. Mitä enemmän hyötyä sitten molemmille puolille, sitä helpompi semmoinen päätös on tehdä. Juuri näin. Ja EU oli yksi tällaisia tosi helppoja päätöksiä tehdä, koska tuli tosi paljon hyötyä kaikille. Mm, kyllä. Et se, toi, toi on että jos ajattelee vain omaa hyötyä, mutta sitten ajattelee, että mitä näitä sopimuksia oikeasti tehdään, niin onko helpompi, helpompi solmia joku sopimus sellaisen maankaan, jossa sitä valuuttaa ei tarvitse vaihtaa, jossa ei ole tullimaksuja. No, nimenomaan, nimenomaan. en, en niin kuin, henkilökohtaisesti pysty ymmärtämään tuon logiikkaa myöskään. Mutta Mut, yritin silti sä... kun <laughs> mä, mä te sitten hyvin se idea toisen uudestaan esille, koska meilläkin on katsoja. Mä itse asiassa tein viikko sitten kyselyn, jos äh, jossa ei niin kaikki ollut katsoja, mutta oli ehkä 1500-2000 vastausta, äh, että onko EU-vaalit tärkeät vaalit. Ja siellä kyllä varmaan 60 prosenttia sanoi, tai 70 prosenttia sanoi, että joo, on tärkeät, mutta siellä oli kommenteissa sellaisia, että poliitikkoja ei voi luottaa, älkää missään nimessä äänestäkö, ovat täysin turhat vaalit mm. ja näin edespäin. Että tuommoisia ihmisiä on. on. Ja toivottavasti osa heistä myöskin katsoo tätä ja näkee myöskin sen perspektiivin, mitä sieltä sen kanssa töitä tehneenä on. Terve vaan teillekin, <laughs> mutta mut niin kuin sä sanoit, niin se on tavattoman paljon vaikeampaa kääntää joku ajatus, joka, joka, on lähtenyt menemään, joka on niin kuin sulkeutunut kiinni, hitsannut kiinni johonkin. Ja, ja nämä hitsautuu kiinni juuri nimenomaan tällaisiin niin kuin tämän tyyppisiin vastakkainasetteluihin ja tällaisiin niin kuin negatiivisiin asioihin. Ja, ja ni, ni, niissä on ne hitsauskohdat. Ja niitä on kyllä vaikea purkaa, että, että, että kun joku, joku tota on sitä mieltä, että EU on paskaa ja on kaikki vaan oman edun Tavoittelijoita, nuo, jotka sinne, sinne on pyrkimässä, niin, niin tota, sitä on vaikea muuttaa. Ja sitten kun on siellä sellainen, sellainen ominaisuus, että niin kuin ihmisethän juttelee niin kuin mielellään sellaista kanssa, ajattelee samalla tavalla, niin se vahvistuu se. Se voimistuu vaan. Se, se hitsaus niin kuin muuttuu kovemmaksi ja kovemmaksi. Että, että tuolla on sellaisia keskustelukerhoja. Ja mä näen sen, kun mä oon Suomessa itse ollut, siis ties mistä lähtien, niin, niin kyllähän mä sen näen, kun mä seuraan sitä niin, niin tota, siellä on sellaiset tietyt niin pesäkkeet, tietyt porukat, jotka, jotka on, ne on ihan totaalisessa uskossa. Ei, ei, ei tarvii olla niin kuin, sekin on vähän vaarallista ajatella niin, että aina jos sieltä tulee Suomessa joku semmoinen kommentti, että että ne on niin kuin kaikki Venäjän trolleja. Ei todellakaan ole. Si, siis siellä on niitäkin, mutta siihen ei aina tarvita sitä Venäjää niin kuin joka paikkaan, että kyllä se kasvaa. Se, sehän on se, se juttuhan ei ole, niin kuin mä sanoin aikaisemmin, että, että mä en ole mikään ja Niin ei se ole siinä sen valtion nimessä, vaan se on ihmisten korvien välissä. Sä oot ollut nyt 12 vuotta ja vähän päälle möppinä. Ja me tullaan, lähestytään nyt loppua. Ja sä äsken sanoit, että 20 vuotta ihan tämmöinen niin menee silmän vilauksessa ohi. Niin ehkä pystyy arvaamaan, minkälainen kysymys on tulossa. Mutta nyt kun me eletään tämmöisiä aikoja, mitä me eletään, niin millaisena sä näet Euroopan unionin ja Euroopan 20 vuoden päästä? <coughs> niin. niin. siis kysymys on, että millaisena minä näen sen. Sitä helposti aivot kääntää sen niin, että nyt pitäisi osata vastata ikään kuin oikein, että millainen se on 20 vuoden päästä. Siihen ei pysty kukaan. Se on aivan sata Kukaan ei pysty sanoa täsmälleen, millainen se tulee olemaan. Mutta se, millainen se tulee oleen, niin, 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 niin se rakentuu ja ratkeaa juuri niin muun muassa tämän tyyppisistä asioista, mistä me ollaan tässä juteltu nyt ja, ja monista muista. Että et, et, millainen polku niin kuin valitaan aina. Että aina tulee risteyksiä, jos pitää valita. Että valitaanko me, jaksetaanko me valita niin kuin se, se, yhteistyön polku ja se, että me, me rakennetaan yhdestä tätä Eurooppaa. Ja, ja jos me jaksetaan uskoa siihen, niin – 20 vuoden päästä meillä on entistä parempi Euroopan unioni, entistä parempi Eurooppa, asiat entistä paremmin myös Suomessa. Mutta jos me ei jaksata uskoa siihen, sitten sieltä tulee niitä tekijöitä, miksi ei jaksa uskoa. Jos ei, jos ei niin kuin ole, ole sellaista, mitä sanotaan paremman puutteessa, mä sanon sitä medialukutaidoksi, mutta siis sitä, että et, et pystyy niin kuin haastamaan kriittisesti jotain viestiä oli se viesti mikä tahansa. Se voi olla myös se, se, voi olla myös se, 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 sellainen niin kuin, ää, val, vallassa olijoiden viesti, sanotaan se hienosti näin. Ää, mutta se, se, on, se, on, hyvin usein juuri se viesti, jos tullaan ja väitetään, että, että tota, no, nois tulee ja syö meidän, syö meidän ja vie meidän naiset ja niin edelleen. <laughs> niin, tota, että jos meillä on kyky niin kuin purkaa näitä viestejä ja se tulee koulutuksesta ja sen takia sen takia se, ää, se koulutus on niin tavattoman tärkeä kansakunnalle, varsinkin tällaiselle pienelle, pienelle kansakunnalle, joka, jolla on pieni kieli ja se joutuu koko ajan miettimään, miten se niin kuin maksimoi sen oman turvallisuutensa, taloutensa, hyvinvointinsa, vaikutuksensa, ää, kaikki nämä asiat. Niin, niin tota, se on kyllä Suomelle tärkeä. Ja nyt ei sitten ollenkaan tätä, että leikataanko nyt just jostakin 200 000 tai 2 miljoonaa tai muuta, vaan siis, vaan että se, se pitää olla se semmoinen iso kuva ja ymmärrys siitä, että, että siitä täytyy pitää huoli. Vähäksymättä leikkauksia myöskään ja niiden vaikutuksia, mutta, mutta että meillä nyt on onneksi näin. Ja siinäkin pitää olla koko ajan hereillä, koska niin kuin, niin kuin todettu, että, että, että Yhdysvalloissa, että jos siellä ää, kuitenkin niin kuin vielä ihan siis. Hetki sitten, eli vielä kymmenen vuotta sitten, niin, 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 niin tota gallupeessa vanhempien arvostuksessa oli äärettömän tärkeää se, että lapsi saa hyvän koulutuksen. Jos se on rapissu ja menee ja sitten tämä polvi, joka kasvaa, niin ei enää näe sen merkitystä, niin, niin, niin olkoonkin, että se voi olla yksi, niin kuin yksilön tasolla se voi olla hyvä ratkaisu. Et ei jokaisen tarvi niin valmistua korkeakoulusta. Todellakaan, mutta, mutta että sitten kansakunnan tasolla, niin sillä, sillä voi olla tällaisia vaikutuksia ja sen takia se on kyllä tärkeä. Mutta ei mitään toivoa menetetty ja, ja mun mielestä tässä tehdään niin kuin parempi, parempi tästä, mutta se edellyttää sitten näitä muutamia asioita, jotka on aika isoja. Ja yksi on se, että toi ää, demokratian pitää voittaa. Tässä on meneillään iso... iso voi sanoa, ehkä globaali, itä, globaali länsi tai, tai miten se nyt haluaa sen jaottelun tehdä. Mutta on menossa aika iso skaava nyt. Ja me ollaan, me ollaan ehkä ainakin geografisesti äh, mielenkiintoisessa paikassa. Mielenkiintoisessa se, te... nimenomaan. Mä että minkä sanan valitset, mä itse olisin valinnut mielenkiintoisessa paikassa. No, Kyllä. Nyt tällä viikolla alkaa EU-vaalien puheenjohtajatentit. Ja nyt luultavasti tämä julkaistaan sillä, että EU-vaaleihin on ehkä joku. 2-4, 2-3 viikkoa. Niin no ei niihin ole enääkään neljä viikkoa joo. Jep. Siis. jep, on tämä juuri tämä menneisyydessä vai missä? Pari viikkoa. Niin. Mi Pari viikkoa. Mikä, mitä sä haluat sanoa nyt suomalaisille, kun <laughs> mennään äänestämään? Sua ei voi enää äänestää. Joo, no mä haluan sanoa, että tämä että, että tää on oikeastaan aika, aika simppeliä ja selkeä. Mepillä voi olla tosi paljon vaikutusvaltaa. Tämä on niin fakta, että vaikka siellä erässä ohjelmassa, kun mä ajoin tänne, niin sanottiin, että ei sillä ole, niin se on ihan potaskaa. Siinä voi olla tosi paljon vaikutusvaltaa. Siis ihan, ihan siihen, että mi, mitä laissa lukee, joka on Suomen ja suomalaisten noudatettavaa lakia. Ja, ja sen takia niin sanoisin äänestäjille, että, että koettakaa selvittää mahdollisimman hyvä, hyvin ja niin kuin tsekatkaa, lukekaa, kattokaa nettisaittia – Selatkaa vähän, koska kaikki löytyy niin nopeasti netistä, että jokainen voi tehdä semmoisen peruskartotuksen ja katsoa, tehdä muutama vaalikone ja niin edelleen. Ja sitten yrittää löytää sellainen ehdokas, josta uskoo, että se lähtee tekemään sinne hommia. Että sillä on sellainen motivaatio kunnossa, että se, se, se haluaa. Ja sitten tietysti, kun puhutaan politiikasta ja äänestämisestä, niin eihän mä voi siinä ruveta neuvoa sillä lailla ketään, että, että pitäähän se vastata niin omia arvoja ja ajatuksia sen ehdokkaan. Mutta se on niin itsestään selvää. Yleensä ihmiset äänestää sillä lailla, että ne vastaa se ehdokas niin omia ajatuksia suurin piirtein. Mutta se juuri, että sen lisäksi katsoisi, että, että uskoako, että se henkilö tulee pärjää siellä. Täällä on mun mielestä merkitystä. Että vaikka se, tä, tästä tulee helposti niin väärin ymmärryksiä siitä, että mitä tämä tarkoittaa, koska yhtä aikaa on niin, niin kuin sanoinkin, että kukaan ei siellä yksin pysty tekemään mitään, mutta sitä ei pidä sekoittaa siihen ajatukseen. Että se on äärimmäisen tärkeää, että millainen se yksilö on, joka lähtee tekemään sinne, koska jos se on motivoitunut ja se menee ja ottaa tilan, puhuu vähän kieliä siis riittävästi ja, ja pystyy kommunikoimaan, viestimään sujuvasti englannin kielellä, joka on ehdoton edellytys, niin, niin tota, ja, ja, ja sillä on jonkinlaista – ehkä näyttöä siitä, että, että se on ollut sen tyyppisissä tehtävissä, että se ymmärtää tällaisen niin monenkeskisen vuorovaikuttamisen merkityksen. Nämä on ihan avainasioita. Siellä on, mun, mun mielestä mun, mun omalla ammattitaustalla on ollut ihan valtavan paljon, siitä on ollut valtavan paljon apua, että mä olin, olin journalisti pitkään niin, ja tein kansainvälisiä hommia ennen kaikkea journalistina, että mulla oli, Nämä jäsenvaltiot oli kaikki tuttuja. Niin, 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 niin tässä maalaan kuvaa ihan ehdokkaasti, joka olisi siis juuri sellainen kuin minä. <tos> niin, <tos> tota, niin, niin, öö, öö, ymmärrätte nyt itse ironian tässä myöskin. Niin, niin, öö, kyllä, se, kyllä sillä on, on niinku perstuntumaa siihen, että mistä ne tulee ne, ne muut mepit. Et se ymmärtää, että et, et, et mitä se tarkoittaa, kun joku tulee Kreikasta tai, tai mitä se tarkoittaa, kun joku tulee – Liettuasta. Mitä kaikki juttuja siellä on taustalla? Mitä tapahtui Liettuassa 89-luvun Mitä siellä tapahtui ennen sitä? Mimmoisessa maassa se on kasvanut? Mikä oli kielen merkitys? Mitkä oli vähemmistöön merkitys? Että miten se liettualainen näkee maailman? Miten se näkee Euroopan? Ja sitten kun sä kerrot tämän 26 muulla, siis plus Suomi 27, niin, niin siinä on ihanen meppi. Kiitos. Auttaa meitä äänestyspäätöksessä. Joo. Ei siellä tietysti yhtään semmoista ole tarjolla, mutta tota, mahdollisimman lähellä. Pitää ottaa joku sellainen maailma quiznetistä ja mennä tuonne torille tenttaamaan ehdokkaita. Joo. Hyvä. Saarilla. Ei, meidän pitää varmaankin tästä päästä, päästä sut lähtemään, aletaan olla. Pist mä voisin ihan nopeasti sanoa yhden asian, joka oli sieltä, me ollaan puhuttu tästä 20 vuoden väleistä, niin tuli vaan mielenkiintoinen ajatus siitä, että 80-90-luku oli tällaista nousun toivon, uh, aikaa, sitten tulee 2000-luku, periaatteessa ollaan niin kuin tämän siniaallon harjalla, tulee end of history essay ja liberaalimaailmallisesti on voittamassa. Sitten tämä on ollut tällaista laskukautta. Ja nyt me, me varmaan lähestytään sitä äh, pohjaa. Ja mitä pitkään pohja nyt kestääkään, niin kannattaa pitää mielessä se, että se nousu on tulossa. Niin se oli ehkä semmoinen, mitä mä halusin, halusin vielä sanoa. Joo, kyllä varmasti tulee. Tämä, tämä tämmöinen aaltoliike on, se on ja pysyy. Se, on, se näkyy jo luonnossakin kaikessa. Mä en nyt mennä liikaa niin liian tota, korkealle taajuuksille, mutta kyllä mä oon itse sitä miettinyt monta kertaa, että, että mehän, mehän, ollaan, luontokappaleita ja me ei niin itse tajuta sitä ollenkaan enää, koska me ollaan niin – Irtauduttu totaalisesti siitä, mutta kaikkihan on rakentunut ja kasvanut siis miljoonien vuosien aikana. Ja, ja kun sä katsot luontoa, niin se toistuu jatkuvasti kaikessa. Ja se on oikeastaan niin kuin ihan no-braineri, että no mitä se voisi muuta ollakaan meille ihmisillä, koska, koska me ollaan luontokappaleita tä tältä planeetalta. Ja, ja tota, näin se tulee meneen. Varmasti tulee taas, mutta se juttuhan onkin se, että millainen sieltä tulee ja siihen me voidaan itse vaikuttaa. Tio on vain ylöspäin tästä kohtaa. Hyvä. Saatiin sitä toivoa tänne loppuun. Yes. Hyvä. Kiitos Petri. Kiitos Matti ja kiitos Arto.